right. All right. Oikein mukavaa lauantai-iltaa. Tervetuloa seuraamaan DreamHack Atlantaa ja tänään meillä on mukana Asrakki. Moi. Moikka, moikka. Hyvää iltaa. Meidän alkusegmentti oli tässä. Pelaajat jo astelee lavalle siellä. Pelaajat on jo ihan tosissaan menossa lavalle, niin ehkä me laitetaan ihan se kuva pyörimään saman tien, niin ei meidän naamoja ollenkaan. Joten. Tosiaan, tänään tullaan sitten pelaamaan knockout-rakettejä. Ja kolme sarjaa tullaan näkemään, eli yksi per kierros. Eli valtaosa tämän päivän StarCraftista aina niin kuin näissä hommissa niin jää näkemättä. Ensimmäisenä meillä on tosiaan Maru Hero tulossa. Vielä voi laittaa ennustetta, jos haluaa laitella hyvin Maru ennakkosuosikki voittoneen. Se ennuste tietenkin on, koska Maru on tässä suur ennakkosuosikki, vai mitäpä Asrakki on mieltä? Marun pitäisi olla tässä ennakkosuosikkina. Eli kyllä mä oon samaa mieltä, mutta Hero on kyllä pärjännyt ihan hyvin viime aikoina ja se voi aina yllättää. Että ei siinä, en sanoisi, että tää on niinku taputeltu juttu. Ei missään nimessä, ja eikös tuo Hero itse asiassa voittanutkin Marun tässä jossain turnauksessa hiljattain, oliko se jopa GSL:ssä. Mutta joka tapauksessa, mutta ennakkosuosikki, niin Maruhan se on. Tuossa näkyy noin vetot. Hiro otti Hardleadin, Radhusetin ja Solariksen pois. Ja Maru otti Equilibriumin, Sight Deltan ja Golden Auran pois. Hyvin normaalit vetot. Päästäisikö tuonne Alkyooneen lopussa? Päästäisikö? Onko nää muuten BO3 kuitenkin? Kahtaanko mä ton nyt väärin? Eiks nää oo keltaiset on ne, mitä on valittu? Ja siinä oli 5 karttaa keltaisena. Eli pystys 5. Okei, joo. Eli mä sekoilin vaan noissa vetois. Joo. Niin, Lippipediassa lukee, että BO5 pitäis. Kyllä, kyllä. Joo, ettei käy saman mukaan kuin eilen. BO5 se on ennustuksessa, mutta sit BO3 katsottiin koko päivä. Tosin eilen mä tiesin, että ne on BO3, mä vaan laitoin väärin. No, sattuuhan sitä. Ja taas alikulakki, jos aukeis, niin vois katsoa, milloin nää on pelannut viimeksi kaverit vastakkain. Ainakin Vardi TV Korean Royalessa pelattu tässä syyskuun lopulla, Maru voittanut 3-1. Mm-hmm. Sitten Pig Sty Festival 4:ssa myös syyskuussa 4-3 Herolla. Tiukka. Ja sitten edellinen Masters Coliseum, se oli se kiinalainen online-turnaus. Se oli heinäkuusta ja siellä Maru voitti 3-0 Heron. Eli kyllä nyt niin nämä viimeisimmät kolme kohtaamista on Marulle kyllä. Ja jos mennään vähän pidemmälle, niin tänä vuonna on vielä lisää. Tänä vuonna Hero on voittanut 2 kertaa. Aivan. Marun, eli ja on tuolla näkyy vielä kolmaskin. No, mutta kaikkia näitä ei voi laskea ihan samanarvoiseksi kuin jos on onlineissa tai niin kuin nyt lavalla kohdataan, niin nämä on tietenkin arvokkaampia. Hei, startataanpas sikanopeasti tää päällä. Oikealla yhä punaisessa värissä Radhuset Station ensimmäinen kartta. Se on Hero. Vasemmalla alhaalla meillä on itse GSL 5-kertainen mestari Maru. Maru. So Seng Yu. Täydellisesti lausuttuna. Ollaanko me suurin piirtein oikeassa? Mulla on nyt minuutti pärähtää pelikellossa. Pikkasen on jäljessä. Yritän saada jotenkin tämän kirimään. All right. All sprites. Katsotaan minne se läntää siinä sitten. Soosin juu, juuri näin. Kynsisakse, tervetuloa striimiin, kiitos seuraamisesta. Ja propsit kaikille, jotka eilen taisteli loppuun asti. Minähän lopetin nössönä kesken. Aluto olisi kyllä jaksanut, mutta siinä Serali-sarjan jälkeen, niin ajattelin, että nyt koitetaan pelata jo vähän pitempään juoksua ja tehdä fiksusti ja mennä nukkumaan. Tuli kyllä katsottua ne pelit loppuun asti. Dark ja Solarihan siinä pelasi ihan mielenkiintoiset matsit. Ja itse asiassa siellä taisi vielä yksi sarja siirtyä pois. Oliko siinä vielä joku peli, mikä me katsottiin? En muista. Mutta niin ja näin. Pitkä päivä eilen, 9 tuntia. Ja ehkä saman tyylistä odotettavissa myös tänään.
Tänään tosiaan paljon matseja luvassa ja tänään on nyt sitten kaikki näitä knockout-pelejä, eli kaikki häviäjät putoaa kisasta pois. Vähän jännemmät matsit siinä kuin eilen oikeastaan, koska eilen oli niitä Winners Stage-pelejä ja paljon, mistä kaikki meni jatkoon lopulta kuitenkin. Joo, kyllä. Joo, aika harva pelaajakaan, niin kuin sanoin, että tämä nyt ihan niin kuin se ykkössysteemi on, mutta mitä ESL nyt on halunnut käyttää, niin tällä systeemillä on menty. Niin kuin justiinsa Open Stageista on kyllä aika brutaalia koittaa niin kuin selvitä pudotuspeleihin. Ja sitten taas Winter Stageissa saat hävitä ihan rauhassa käytännössä kaksi sarjaa jopa. Ja silti vielä pelit jatkuu seuraavana päivänä. On se sellaista, on se sellaista. Stargateillä lähtee iroliikenteeseen ja me tullaan oletettavasti näkemään kyllä massiivinen makropeli. Radhusetista kyse. Joo, tässä kartassa totta kai toi. Mä tykkään noista kivistä ja noista. Mä en tiedä missä kohdassa sä siellä pyörit, montako sekuntia sulla oli, mutta siinä, tässä on tosi isot kivet tuossa vähän niin kuin taskupeissin kohdalla ja sitten siinä on ne mineraalit, mitkä voi hajottaa. Niin joo. Mun mielestä tollaiset fiitsat on tosi hauskoja. On. Ne tuo sellaisia uniikkeja kohtaamisia näissä matseissa silloin, kun niitä päästään käyttämään. Kyllä, kyllä. Joo, ja sitten kun... Nyt tuli 3 minuuttia mulla muuten. Okei, mun 3, 2, 1. 20 sekuntia. Miten voi olla noin isoilla? No. Tää välillä tämmöstä. 3.15. Mä vähän sain hypättyä. Se voi olla katsoa, että mä oon replaycaster. Mä kerron sitten, mitä sit uusin tän. Katsotaan, mulla oli toi auto juttu päällä. Auttaisko tää käy? No ei, mä oon täällä ihan yhtä ajoissa tulevaisuudessa. Joo. 3.40. Mutta itse pelissä meillähän nähtää olevan, Maru pistää vauhtia päälle, kun se ei ensimmäistä pelipet ilmaa, niin heti lähdetään liikkeelle. Yhden synkronen droppi. Tämän tarkoitus on varmaan enemmän tulla niinku tiedustelemaan, että mitä siellä tapahtuu, mitä mitään muuta. Ja Phoenixit totta kai ajaa tämän tiehensä. Ja Maru kyllä mielenkiintoisen riski ottaa kuitenkin, että laittaa tuon synkronenkin sinne kyytiin. Tää ei voi päätyä hyvin. Niinku ei päädy. Toki, siellä oltiin valmiina. Toki Maru ei tiennyt noista Phoenixestä aiemmin, niin tämäkin on tietoa, että siellä käytiin hellio, niin menee sinne naturalille. Ja Maru haluaa vaan lähinnä vaan varmistaa, että tietää mitä kaveri tekee. Laittaa kolmannen kommasentterin tulevan myös tässä vaiheessa. Mielenkiintoista. Phoenixit sieltä hoitelee yhtä ja toista pois. Joo, Marulla on nyt ihan hyvin haisu tästä pelistä kyllä, kun toi Hellionkin pääsee vähän kurkkimaan, mitä täällä tapahtuu. Tietenkään enemmänkin scouttimessa kuin tekemässä mitään vahinkoa. Kyllä, kyllä. Nyt näkyy kerrankin oikein tämä kahden pelaajan näkökulma tästä. Aika kiva, aika kiva. Tämä toimii ilmeisesti väärällä tavalla eilen, ja se olikin hyvin primitiivisen näköinen. Tämmöistä ne koettiin hakea, ne oli erikseen laittanut kamerat tuohon pelaajien viereen, että ne saa välillä näytettyä, että miten nopeaa pelaamista tässä harrastetaan, ja nopeaa pelaamistahan tuo tietenkin on puoli ja toisi ehdottomasti. Tämä on ehdottomasti parempi tapa näyttää tämä kuin se, miten ne teki aikaisemmin, että ne vaan otti sen niin kuin kameran kiinni siihen pelaajan ruutuun, kun eihän siitä sano mitään selvää, mitä ne teki. Kyllä. Tässä kun näkee kursorinkin, näkee niin kuin sen aikein, että pysyy vähän kärryillä, mitä se pelaaja oikeasti tekee. Kaksi turrettia kun heitetään, niin sillä varmistetaan, että saa varmasti muutamakin propea tapettua, mutta eipä sen kummallisempaa tässä alkupelissä ole kuitenkaan. Hiralta loistava alkupeli siinä mielessä, että nämä Phoenixit on kyllä repinyt hyvin arvoa tässä alkuvaiheessa ja näyttää siltä, että no niin, 3 työntekijää vaan kuuluu Hirolta ja saanut tapettua kalliita yksiköitä Marulta. Kerrassaan. Steamia tulossa Marulta plus ykkönen pikkuhiljaa kanssa valaamistumassa. Tankkia tulossa plus yksi ilman hyökkäyksiä ja... Oi. Montako kolossusta meinat, että kerätään ennen kuin lähdetään kurkkimaan toiselle puolelle karttaa? Niin, voisi luulla, että Hiro haluaisi kyllä yrittää jonkinnäköistä hyökkäystä, eikä suicide vaan mennä late gameen. Aika paljon nähnyt nyt semmoista 3-4 kolossusta ja harvemmin enemmän.
Ja sitten jos on nähnyt enemmän, kyseessä on ollut synttärikupit, SC2 Fiend, ja on lähinnä nähnyt, että miksi niitä kolossuksia ei kannata tehdä vaikka 7. No 7 on vähän liikaa, mutta ainahan toi on, kolossus on kuitenkin tommonen niin kuin yksikön designihan on siege-yksikkö, eli kyllähän sillä pitäisi jotain siegailla, siegitä sitten, ei lähteä hyökkäämäänkin, eikä vaan puolustella. Mutta eiköhän se armada, Golden Armada kuitenkin se lopullinen tavoite, niin sen takia mietin, että jonkun määrä kolossuksia ja niillä puolustetaan tai vähän ehkä käydään härnäämässä kaveria ja sitten saadaan sillä härnäyksellä se armada aikaiseksi. Marutaan se lähtee vähän varovaisemmin liikkeelle, niin se mun mielestä tässä. Juu, Maru pelaa tämmöstä standardia niinku aina. Toki, että Terran pelaaja ilman mitään paineistusta lähtee tämmöseen pitkään makropeliin, niin tää on vähän tämmönen Radhusset juttu pelkästään. Ja tupla karrieriinhan tässä Hiro on menossa. Ja neljättä Nexusta ottelemassa ja Maru myös. Johohohoho, tästä voi tulla ihan ultra late gamekin. Knockout Statesista kun on kyse, ja tää miten ESL nyt on toteuttanut, tarkoittaa, että nyt pyörähti 8 matsia yhtä aikaa tosiaan käyntiin, ja me nähdään vaan yksi niistä, harmi kyllä. Siellä on ihan eeppisiä matseja monta. Yksi pari on Creator Kelasur, Bunny Kumiho, Lampo Syan, Spirit Shin, Iromarine Showtime, Reynor Harstem ja Olivera Elaser. Niin noista olisi voinut vaikka jokaisen kahtoa. Mutta nyt jää paljon StarCraftia sitten tietenkin kentälle, ja siellähän hyöriä pyörii monta striimiä, että yrittävät mahdollisimman laajasti kattaa noita matseja. Joo, tää on aika mun mielestä mielenkiintoinen, että tää formaatti just myös tän matsien yhtäaikaisten matsien määrän takia. Joo, niin kuin 8. Tässä vaiheessa kisaa. Että ymmärtäisin sen sieltä alkuvaiheesta, mutta nyt vähän niin kuin ollaan jo keskivaiheella. Kyllä, ja siis just se, että niinku, tää on tavallaan niinku vanha ajan Global Finals, eli tänne niinku päästään, ja oikeesti on pitänyt voittaa kovia pelaajia ja ollaan turnauksessa jo pitkällä. Niin sit sä näet 1/8 matsista tällä kierroksella, niin on se jotenkin. Toisaalta tähän kierrokselle pääsee esimerkiksi Kelasur, joka tulee sieltä vähän ehkä isimmästä latina-lohkosta sisään. Ja hänkin saa ihan hyvät rahat aina, vaikka ei voitettaisi mitään, niin kuin viimeksi kävi. Ja tälläkin kertaa on hyvin todennäköistä, että näin käy. Niin oletan, että ESL on vähän miettinyt myös, että tämä ensimmäinen kierros on vielä tämmönen, missä pudotellaan löysät pois, ja sitten päästään vasta sit jäljellä aina nämä timantit. Niin totta, kakkoskierroksella on sitten enää vaan 4 paria, sieltä katsotaan 1. Ja kolmoskierroksellakin on 4 paria, ja sieltä katsotaan 1. Ehkä se 1/3 on vähän hyväksyttävämpi, mutta kyllä minua harmittaa jokainen matsi, mitä ei näe. Mut sieltä lähtee Fusion Core valmistumaan itse asiassa Marulta, ja tässä vaiheessa oletan, että on Liberatorin rangeen takia. Mutta Marun tuntien, jos tässä mennään oikeasti kohti äärettömyyttä ja sen yli, niin kyllä siellä on Battlecruiseritkin pöydällä sitten tunnelin päässä. Joo, niistä. Maru ei ole yhtään ujostele Battlecruisereita. Eikä nukejakaan, että niitäkin olisi aika kiva. Aina on kiva katsoa matseja, mistä tulee nuket esille. Kyllä. Arstemi muuten siellä itse asiassa vetää Phoenixin aloitusta Reinoria vastaan. Ja Battlecruiser ja Marun pistö tuli heti suoraan. Tää kyllä yllättää, mutta ihan kuule, Asrakki housutkin tuossa jäin kiinni tässä nyt. Oliks tää nyt se Caster Blessing sitten? Just se. Tupla Battlecruiser. Mä oon pikkasen ehkä saanut sua kiinni, mä oon nyt 10.30, että mä aina välillä päivittelen yritän päästä tulevaisuuteen sun kanssa. Joku 17-18 minuuttia. Pitäisikään mun tehdä kuulen niin, että pistätkö pausiksi? Mä pistän ihan pausen päälle. Sanoinko, kun sä oot 10.57? Okei. 10 sekuntia vielä. Joo. Ihan rauhassa. 5, 5, 5, 6, 5, 7. Yes. Olemme synkassa. Jalat lähtenyt. Stormi valmistui ja jalat lähti tulemaan. Ihan totta. Vain Radhusen jutut. Ei kyllä missään muussa kartassa nähdä näin myöhäistä tsarkeja. Eihän tässä pelissä niin kuin sinällään ollaan oikein niin kuin kunnon niin kuin ajatusta ollut edes hyökätä varsinaista. Ne Marunkin menetykset oli lähinnä jotain kivaa, koitetaan pientä tehdä ja hakea sitä tiedustelutietoa. Ja sitten kun saatiin, että sieltä ei ole tulossa mitään erikoisempaa, niin Battlecruisereihin. Ja nythän se on sitten hauska nähdä, kun tässä Hiromassa on karriereita, niin Marumossa on Battlecruisereita, että kummalla on kovemmat alukset käytössä.
Tässä on mun mielestä vähän jotain semmoista aloittelijamaista tässä koko tapahtumassa, että kumpikin vaan kämppää omalla puolella vöissä ja tekee tämän parhaan armeijansa, mitä saa, ja sitten taistellaan. Totta, totta. Paras kääpio voittakoon. Maru lähtee kuin kahden meniväkin droppiin tässä vaiheessa, ja katsotaanpa sitten. Katsotaanpa sitten, mikä on homman nimi. Sieltä otetaan patteri pois, ja noin. Inimipistä näkee, että Hirosel yrittää valua koko ajan tonne päin, mutta aika hitaalaisesti noin tulee noin kärryt. Joo, aika yllättävän paljon tossa kyllä kieltämättä Hiro menettää, mutta toki kun on nää, niin kun mitä tässä on, 5 Nexusta 6 tulossa, niin aika nopeasti sitten saadaan noin tappiot katettua. Ja toisekseen se, että Hiro menettää 15 työntekijää, saattaa jopa auttaa Hiro jo tässä vaiheessa, kun infra alkaa olla valmiina, niin tässä halutaan vaan nyt massata sitten karrieria lisää. Marulla on ehkä jopa liikaa työntekijöitä, jos sitä tilannetta jo ajattelee. Ja näkee tuossa armeijan sublissa, Hirolla 136, Marulla 114. Joo, mä itse asiassa vähän mietin, että Maru ehkä myös ton dropin pelasi silleen, että se halusikin pudottaa sen suplan pois ja korvata kärjärillä ja viikingeillä ne yksiköt. Mut sit taas toi keräjäkauntti nousi samaan aikaan, että mä ihmettelin sitä kanssa, että olikohan vaan vahingossa jonottanut sinne sitä SCV. Niin kyllä, ihan totta. Siellä plus 3 ilmaopit tulossa Marulle jo tässä vaiheessa. Plus 1 armori tosiaan vaan Battlecruiserilla. Battlecruiserit on siitä jänniä, että ne kyllä tuntuu oikeesti tarvittavan ne 3-3 upit, niin sitten ne on lyömättömiä. Oi oi. Mun Riko. Joo, ne ehdottomasti tarvii sen attack upgradeit kyllä. Joo. Ilman niitä ne ei kyllä. Ne vaan kutittelee. Se on totta. Se base attack niillä ei oo kovin häävi. Semmonen piu, niin kuin äänikin on vähän semmonen humoristisen kuulunen, niin kyllä se lämäike sitten on ihan sama. On vähän erityylisiä Battlecruisereita, mitä StarCraft 1. Niin, ja erityylisiä kuin Wings of Libertyssä tai Heart of the Stormissa tai jopa Lotvin alussa. Nykyään ne pystyy ampua ja liikkua samaan aikaan, niin. Jos muistat, miten ne aikaisemmin oli. Ei tainnut hirveen hyviä olla siihen aikaan. En tiedä, tekikö ne enemmän lämää. Kyllä ne vähän enemmän damakea teki, mutta se nyt kun ne voi liikkua ja ampua, niin nyt ne on sieltä cinematicista sieltä ne oikeat Battlecruiserit. No niin, Hiro näkee, että siellä on 4 Battlecruiseria omalla puolella ja päättää silmänräpäyksessä, että se tarkoittaa, että sulla ei ole tarpeeksi yksiköitä ja vaihdaa läpi. Täällä on kyllä aika paljon noita turretteja ja viikingit tuolla taustalla tekee hommia, sinne tulee tosin Time Warpia ja kaikkea ja sinne varpataan vielä Battlecruisereita ja nyt nähdään semmoista taistelua, että ei ole kyllä nähty. Ja mitenkäs tää menee? Phoenixit tai Vikingit näyttää olevan ihan vastustamattoman hyviä tuolla taustalla. Riikolli, ei se ollut edes Riikolli. Hetkonen, eihän, no, menettääks tässä molemmat kaiken? Vähän siltä näyttäis. Joo, toi ilmeisesti Riikolla oli cooldownilla, koska sehän käytti sen tuossa puolustettavasta niin, äsken. Joo. Niin ei se voinut lähteä karkuunkaan, tää oli vähän herolt tämmönen. Mä en tiedä, joko unohtiko, että ei oo sitä, tai oliks tää tämmönen itsemurhahyökkäys sitten muuten vaan, mutta... Mutta näytti se menevän aika hyvin, tosi pitkään. Toi hallusineissa on kolossus, siis se kohti mun pasmat ihan täysin. Et mä oon siitä kahtelin, että Riikolli on käytetty. Ja sit mä mietin, että karrierit jää jälkeen ja sitten huomasin, että se ei Riikolli ollenkaan. Nyt muuten yhtäkkiä sitten, kun tässä treidattiin kalliit armeijat päikseen, niin nyt kestääkin vähän aikaa, että tässä kaverit pääsee takaisin max-limittiin. Hiro näyttää vaan laittavan painetta päälle, mikä on tietenkin ihan oikea ratkaisu. Stalkerit on siitä hyviä, että niitä saadaan suoraan laitettua taistelukentälle. Nyt tulee tosi maraudereita Marulle, mutta Marun maa-armeija on suhteettoman heikko. Joo, Maru on nyt keksittynyt vaan noihin ilmayksiköihin ja tietenkin tää Protossilla tää tech-switchaaminen on paljon nopeampaa. Kyllä, Hirohan painaa nyt päälle. Kyllä, nyt Stalkerit on kyllä painosaarusi kuulossa. Tää on tosi paha paikka. Ja nyt kun toi Immortali otti noin paljon runtua, niin yhtäkkiä, no niin. Ja sehän kuolee sinne, juomaton kannoni on kova. Mut Hiro kyllä painaa päälle, mikä on aivan oikea ratkaisu. Siis tää on Terranin heikkous myös. Että sitten kun menee armeija kerran, niin uutta ei helposti saada. Ja Hiro on saanut tuotua lisää joukkoja, niin kuin tässäkin kirjaimellisesti, melkein suoraan taistelukentälle. Ja tää näyttää aivan loistavalta Hirolle tässä vaiheessa tämä peli. Noita pelaajien naamoja kun katsoo, niin voisi kuvitella, että Hero on se, joka on täällä hävimässä. Kun hän tuolla heiluu ja ihmettelee, välillä kädetkin käy tuolla ruudussa kuin jotain. En tiedä mitä tapahtui, kun yritti siellä pyöriä Marua tuolla ilmeettömästi vai? tää maanantai taas. Sehän se olisikin, kun Hiro vaan painaisi GG-nappia tässä vaiheessa ja lähtisi pelistä pois. Okei. Sä nyt elit ehkä vähän omassa pelissä. Mutta aivan mahdottoman hyvältä näyttää kyllä Hirolle.
Sekiro voisi vielä ottaa vaikka seuraavaan Nexustakin jo tässä vaiheessa, mutta ei ole pakko. Ei tietenkään. Kultatukikohtakin siellä on otettu näin. Ja. Maru ei varmaan osaisi epäillä sitä. Se vaan, Maru on vaan keskittynyt, että sä tänne on expandannut tänne oikealle alas. Joo, ja Maru alkaa olla aika aika pers aukinen kyllä, että tämän expansion ehdottomasti haluu saada takaisin. Mutta hero on tiellä. Hero on tiellä. Sieltä tulee Zealotteja ja Stalkereita ja näyttää, että Maru tästä. No ei, kyllä edes voita tätä taistelua. Maru joutuu kekettämään pihalle. Ja Raadhurset. Aika rampa päättyy siihen, että Hero johtaa 1-0 tämän ensimmäisen jälkeen. Oli tämmönen aika mielenkiintoinen matsi. Kumpikin vaan odotti, että saa isot ilma-armeet sitten taistellaan. Se joo. Yksi taistelu oikeastaan ratkaisi tosi pitkälle, koska sen jälkeen se oli vaan sitten jälkilöylyjä oikeastaan, kun se menetti sen X-konsa. Oli kyllä hyvin uniikki peli, mitä Raadhurset tietenkin tarjoilee. Jotkuthan on aika, niinku hanakastikin on sitä mieltä, että on ihan hirveä kartta ja tätä ei ole saanut päästä läpi. Mutta on tuolla toisaalta kiva nähdä niinku vähän erilaisia pelejä. Eihän tommostakaan ole nähty niinku oikeastaan ikinä. Maru päättää tehdä Battlecruisereita Hiron karriereita vastaan jo niinku oikeastaan alkupelissä. Niin, mä en tiedä, luuliks Maru, että sieltä tuli jotain muuta sitten, tai oliks sille joku hyvä haisu, tiiäks, jos on vaikka pelannut Saladosta jotain harjoitellut. Niin. Että se ties, sillä oli joku oikea ajatus, mitä me ei tietenkään voida tietää. Suhteellisen heikolta sai Hiro näyttämään tämän Maru ajatuksen joka tapauksessa. Et ehkä Marulla oli vähän eri ajatus, että se näyttää vähän erilaiselta toi peli. Mut Hiro vaan meni ja paino päälle ja lopetti peli yksinkertaistaan reilusti. Maru koitti skipata tavallaan ton alku- ja mid-pelin kokonaan ja mennä suoraan late gameiin, niin ei onnistu. Ei päässyt sinne asti. Ei ollut tarpeeksi niitä planetaria niin, siellä kartalla, että olisi voinut puolustaa niitä expandeja. Nyt mentiin vähän sille command center tekille, niin ei sillä pysty vielä tarpeeksi splitmappia tekemään. Planetariot ja battlecruiserit, ikoninen yhdistelmä. Siitä on ladderoksennuspelit tehty. Joi. Building armori voi lisätä sinne ikonisiin joukkoihin myös. Totta. Ja niin, Kelasuri johtaa Keratoria vastaan 1-0 tuolla muualla. Ja muita matseja ei ole näköjään vielä ensimmäistä peliä pelattukaan. Näyttää, että pitkiä matseja, tietenkin Spiritti pelaamassa Siniä vastaan, niin yllätys, että onkin pelikello kohta 17 minuuttia siellä ja ollaan menossa pitkään matsiin. Mutta täällä mennään vasemmalla ylhäällä 1-0 johossa. Racker Kaisi Gamingin Hiro. Olikos Asrakki yksi näistä todistettavasti kolmesta? Mikä se oli se Building Armor Plate Enthusiast? Mikä se oli siinä jossain patch noteissa, kun ne teki jollekin sille punkkeriupille jotain? Mä en muista, mikä se oli se homman nimi. Nyt meni hyvä juttu ohi. Anna mennä. Oikealla alhaalla meillä on Maru. 0-1 tilanteessa lähtee yrittää kääntää tätä Best of Fitosta vielä, ettei ole vielä kuitenkaan köysissä. Kyllä. Paha kasvi. Oli tili mikä vaan. Hello. Testing. Huuston me kuulemme. Pieni askel paha kasville, mutta iso askel ihmiskunnalle ja chatille. Chattikunnalle. Se oli varmaan se bunkkeri upin nimi, niin se oli mainittuna ja sit siinä oli just se joku enthusiasti. Että jotkut oli ilmeisesti laittanut Blizzardille jotain viestiä. Pakko ollut olla ihan yksittäisiä viestejä, koska kaikki oli ihan hämmentyneenä siitä kommentista, että oikeesti on niinku semmosia fanaatikkoja tyyliin siihen uppia. En muista, mutta se oli kyllä yksi parhaita niinku patch noteja ikinä. Hämmensi joka ikisen pelaajan ja fanii ja kaikki. Blizzard kuitenkin saa tietonsa yllättävän monesta lähteestä ja me nähdään vaan oma näkökulmamme tähän näin, että vaikea sanoa, että mistä semmoinen on tullut Blizzardille mieleen, vai oliko vaan vitsi. Oo, nyt mä kuulen sai flashbackin, se oli tää Neo Steel Plate Upgrade Enthusiast, joku tommonen termi, se oli mikä sit mitä. Se Neo Steel Plate, jos oli se bunkeri armor. Just se, Pekka Tumski sieltä tuli, yes. Oli kyllä kaikille vähän se, what? Niin, että me on haluttu tämmöstä. Okei. Että tälle on oma fanikunta tälle upille. Selvä.
Twilight Council ja Hiro lähtee tekemään Side Delta, tosiaan toinen kartta. Ja Maru aloitti ihan perinteisellä Reaper Expalla. On muuten harvinaista nähdä enää tätä näin standardia aloitusta tässä muodossa. Kiva, että Maru lähti sitä tekemään. Tämä tuntuu niin harvinaisuudelta, kun nämä pro-pelaajat tekee mieluummin tuplakaasualoituksia, engineering pay-blokkeja. Tää on ihan tämmönen vanilla. Tää on se bildi, millä minä häviän Astrakia aina ladderissa omat pelini. Silti sä luotan. Sä niin fiksu, et sä tekisit ton bunkkerin tonne. No se. Siitä se varmaan on ollut kiinni. Maru tosiaan teki sen sinne ihan turvallisuussyistä, ihan vähän kuin sokkona, että... Niin ja Luolishan tekee myös bunkkerin. Joka matchupissa. Eli olisikohan tää nyt Luolikselta otettu Luoliksen bildi. Play like Luolis, näinhän se on se Terranin sanonta. Sieltä Adepti ottaa mittaa Reaperistä. Sen kummallisempaa tästä ei oo syntymässä. Aamu saa melkein kiinni. Reaperi jäi eloon, Reaperi hilaa itseasiassa sieltä nyt. Hellioni tuli taas kattelemaan vähän kuin edellisessä pelissä. Samanlainen Hellion scouttimassa täällä. Tuskin saa yhtään tapettua. Kato, sai. Yhden sai. Erittäin onnistunut Hellioni. Siis ton ainoa unelma oli vaan näyttää Marulle, että mikä Hiron tekkivalinta tähän peliin alkuun. Ja sen se näki. Linkkiä. Joo. Maru kyllä osaa scouttihommat. Tietää mitä nyt. Ainakin osaa tehdä gameplanit vähän paremmin. Kyllä. Ja taas on tää, että heti kun medivekki on ilmassa, niin taas lähdetään ihan samanlainen alku kuin äsken itseasiassa. Vitsi, aina hetki valahtaako sitä tämän alun jälkeen taas siihen kämppäämiseen, mutta tässä kartassa on vähän eri tilanne kyllä. Että... Joo, eiköhän tästä Marukulle lähde sitä perinteistä 3-1-1 puskua tekemään sitä tankkien kerran. Ja sehän on se, mikä Terranin valtti tässä matchupissa on ollutkin, että se on semmoinen ensimmäinen timingi, mistä Protossin pitää olla superpeloissaan, ja sitten siitä seuraa seuraava timingi, ja sitten lopulta ghostit, kun saadaan mukaan, niin siinä Terranit saa sen viimeisen formiin, ja se on se, minkä kanssa Protossilla on ollut iso onkelma. Tämä taitaa olla vain 3 gateway-versio, kun sinne 3 stalkeria vaan varvattiin. Bunkeri saadaan kyllä pois. Näyttää tosi vaaralliselta, kun tankki on vasta tulossa tuolla. Ah, oli siellä yksi pihalla onneksi jo. Jos se saadaan vaan tonne maahan asti näin, niin nyt ehkä ollaan safe. Mutta maini aikaa menee kyllä. Kun Hiro on pelaamassa, niin totta kai me nähdään tämmösiä tarpeettoman rohkeita blinkkejä ja sinne mentiin oikealle puolelle. Siinä ei sen kummallisempaa tapahdu kuitenkin. Tää olisi mennyt Marulle tietenkin paremmin, jos Maru olisi tehnyt Neo Steel Plating Armor Upin. Ei sitä nyt ole enää, kuitenkin. Ja sieltä otetaan turretteja pois ja kyllä tässä Hiro vaan pääsee 3 gatewaylla tekemään aika paljon painetta. Ja Hero on tehnyt tosi nyt niin paljon ekonomista vahinkoa, että Hero voi olla ihan tyytyväinen oikeastaan tähän. Ampuiko siinä Hero lopussa yhden stalkerin itseltään? Vähän näytti siltä. Ja on siellä 4 gatewayta, ei vaan ollut vissiin resursseja siinä aiemmin. No niin, mitenkin. Että 3 gatewaylla näin aggressiivinen pelaaminen olisi ollut jotenkin, että no miksi et mennyt 4 gatewayin? No sen takia, kun tää oli 4 gatewayaloitus. Marinit oli oottelemassa siellä, mutta niillä kun ei ole stimiä tai mitään, niin stalkerit pärjää hyvin tässä tilanteessa. Tankki ei parilla HP:lla henkiä ja nyt se korjataan kuntoon vielä. Täällä oli kyllä... Se tankki olisi mennyt, niin taisi olla lähtenyt osa tästä puskusta pois. Noi tankki tekee tosi paljon elämää noihin stalkereihin, niin kuin näet. On kaikki melkein kohta punaisella tai keltaisella, kun tankki osuu, niin... Aikamoisin hurrikaanin tässä on kyllä Hiro saanut aikaan tänne Marun päätyyn. Ei passaa vaan tuon tankin niin rangelle mennä. Hiro syöi tankilta 3 ja 4 osumaa jo. Ja vielä 5 osuma. Koko ajan mennään 1 pikselin liian lähelle. Ja nyt tippuu stalkereita. Ei mahu siitä. No, siitä lähti tossa. Toi on hauska näköistä muun toi shift tota, sitä blinkkaus tuolta pois. Tolleen kun ne menee jonossa blinkkailee aina, niin se on ihan hauska. Kyllä. Mä en hauska. Tuota kyllä itse asiassa itse osaa tehdä noin hienosti. Toi on. Hirolla on tietenkin hyvä kontrolli hiirestä ja ihan kuin olisi pro-pelaaja tai jotain. Toi on itselle tommoista mystiikkaa, että voi vaan kuvitella, että se näyttäisi noin hyvältä ikinä. Joo, mutta näin se Hero on vaan alkanut konteinaamaan tässä ja ei ole tarpeeksi tankkeja vielä, että pääsisi purkautua ulos tuolta, eikä meriväkkiä käynyt oikein jakaa, että pääsisi Heron puolelle härkkimään, että nyt joudutaan vähän kämppäämään. Ja Hero on ihan tyytyväinen, kun se oma 3 spessi on tulossa, tai valmis itse asiassa.
Tuolla tosiaan Sin Spiritissä ensimmäinen peli, se on Radhus at Station, kestänyt 24 minuuttia, joten Spiritti on pääsemässä pikkuhiljaa alkupelistä midgameiin omalta osaltaan. Se on se 15 orbitalia on raja, että sit on alkupeli on pelattu. Kompat siilikin, kun valmistuu Marunesta, Maru saa ihan kohtuullisen komppanian aika, mutta Hirolla on kyllä massiivinen armeija. Oottaa oikeastaan, että Maru tuli syökkäämään ja sitten mennään päälle. Tää kyllä näyttää aivan hurjaa hyvältä tähän alkuun Hirolle. Tosin nyt ne noin stalkerit ja tseelotit vähän erkaantui hetkeksi toisistaan, mutta nyt ne saadaan takaisin. Hirolla edelleen ihan massiivinen armeija. Voiko Maru tälle mitään? Joo, Hero pelaa kyllä aggressiivisesti. On ottanut tosi tällaisen komentavan otteen tästä kyllä. Ihan gatewaylle onhan siellä nyt noita noin immortalit kyllä on tosi pahoja. Tuntuu, että ne ei tässä oikein päässyt vielä siihen parhaaseen terään, kun ne on pysynyt niin kaukana. Ja ton taistelun isoin moka Hirolta oli se, että ne immortalit ei tarkoittanut sitä tankkia pois, vaan se tankki pääsi rauhassa ampumaan niitä immortaleja. Ja se oli aika katastrofi kyllä loppupeleissä toi taistelu sen takia. Mutta jälleen kerran sinne kuoli 22 työntekijää, nyt saadaan se ainoa tankki pois. Ja no, Marulla on nyt tää yksi ainoa armeija, mutta onko sekään tarpeeksi edes lähteä hyökkäämään, kun Hiron painaa vaan uuteen hyökkäykseen heti perään. Joo, tässä pitäisi nyt Marun saada jotenkin noita tankkeja kaksi ulos silleen, jättää tuota ledgeä vähän enemmän hyväksi. Siinä on se missä on se parakki on siinä ledgeä, niin siinä ei yhtään tankkia tällä hetkellä siinä nurkalla, niin siihen saisi vielä vähän rankea, että voisi ampua vähän pidemmälle vielä. Kyllä, Maru ehkä näki ton Darkseidin, kun miina halaili sitä siinä vähän aikaa. Sieltä vähän miinadroppia ja kyllä tässä Hirokin pieniä tappioita. Toi on hyvä, kun kahtoo tuota pelaajakameraa. GG tulee Marulta. Hiro menee 2-0 johtoon. Mitäs se tämä tämmönen meininki on tähän alkuun? Se on. Hiro on tullut pelaamaan näköjään. Tässä oli tosi, mun mielestä oli Hiro hyvä gameplan tässä. Ja ai. Näytti, että se onnistui siinä sillä ensimmäisellä stalker-härässillä siinä, niin kun sai sen bunkkeri ilmaiseksi, siinä ei ole yhtä yksikköä vahtimassa, sitä tapettiin saman tien. Niin sittenhän Hiro näytti siltä, että hei mä hoidan tämän himaa, koska se niin kun lähti niin hyvin käyntiin, niin ei enää tarvinnut miettiä muuta kuin, että nyt vaan tankit pois sieltä ja sitten painetaan päälle. Kyllä, Hironikaja pyytää breikkiä tässä vaiheessa. Siis tossa, kun kahtoo pelaajakameroita tuossa pitkin peliä, niin ihan kuin siinä aiemmassakin, mutta tossa se näkyy vaan vielä enemmän, että Maru ei liiku niin kuin mihinkään suuntaan tuossa ja ilmekään ei värähä. Ja jätkän pulssi pitäisi tsekata suurin piirtein peliaikana, että onko se edes hereillä. Ja Hiro sitten taas näyttää siltä, niin kuin se olisi jossain Star Warsissa joku hävittäjä, lentäjä ja tosi jännittävä kohtaus menossa koko ajan. Niin kuin tossakin kahtelee. Tässä Hiro on vielä suhteellisen rauhallinen, mutta se siinä sitten peli edessä. Jos katsoo, niin kuinka voimakkaasti Hiro hengittää, niin se siitäkin huomaa, että nyt jännittää, että nyt ollaan pelataan tosissaan. Se on kuule lukee Skywalkeri tuossa, näyttää miten hävittäjä, lentäjä avaruudessa ohjataan selvästi. Maru on kyllä ihan paikallaan. Mä en tiedä, onko Maru sitten... Marulla on monesti siis, se on jännä, kun lähdetään tuolta Etelä-Korean niin ulkopuolelle. Toki Marukin on voittanut useampia turnauksia, mutta niin omiin taitoihin nähden Maru on voittanut oikeastaan naurettavan vähän turnauksia Korean ulkopuolella. Kun miettii sitä dominointia, niin se on ihan historiallista siellä GSL:ssä ja muualla. Tää on mystinen juttu. Joo, se ei Maru, varsinkaan tuolla Amerikan mantereella Maru ei ole niin hyvin pelannut, että niin totta. Mistä liian johtuu. Totta, ei varmaan yksikään turnaus niin kuin Amerikassa on Marulle sujunut niin kuin hyvin. Ne, mitkä Maru on voittanut, nehän on ollut semmosia ehkä jossain Kiinassa tai Aasiassa pelattuja tämmösiä VCG, isoja massiivisia turneita, mitä tulee mieleen ulkopuolella. Ja sitten jotain tämmösiä Dreamhack Tourneja. Pitääpä muuten ottaa oikeesti, vai onko sulla jo sormi syyhyämässä? Katsotaan täältä resursseja, mitkä olis tällaiset, olisiko täällä joku semmonen helppo lista, katsotaan. Jos katsoo, niin missäs toi on ollut? Täällä on Winter toissa vuodelta, tai on ollut online näköjään, koska se oli silloin korona-aikaan. Joo, taas, mutta finaalissa voittaa Serrali silloin muistaakseni 4-2. Se oli ihan huikea finaali. Siitä puhuttaisiin kaikkien aikojen finaalilla, jos se olisi mennyt 7. peliin, mutta siitä huolimatta yksi kaikkien aikojen finaali. Ja tietenkin se, että se on online-turnaus, niin eihän ihmiset sillä lailla lähde hypettämään mitään. Että jos offlineina oltaisiin vetämässä 10 000 silmäparia kahtelemassa livenä, niin olisi vähän eri
Eikä siinä. Täällä oikealla alhaalla punaisessa. Protoss-pelaaja, joka on jotenkin mystisesti päässyt 2-0 johtoon jo. Dragon Kaisi Gamingin Hiro. Jönkkö pingillähän Hirolle kävi tylystiin ja ei päässyt edes tähän knockout-brakettivaiheeseen edes Open Stageilta, vaan tippu turnauksesta jo heti. Vasemmalla ylhäällä sinisissä pöksyissä meillä on edelleen Maru, joka taistelee 0-2 tilanteesta nyt. Nyt ei saa enää hävitä. Eli jos Maru tämän häviää, niin putoaa kisasta pois. Se on siis Maru. Jos Maru tippuu tässä, niin on varmasti suurin pettymys näissä kisoissa sitten odotuksiin nähden. Joo, tuli myös tässä mieleen, että oli Maru tänä vuonna jo finaaleissa Katowicessa, mutta siellä tuli se aikamoinen yllätystappio Oliveralle sitten. Niin, ihan totta, niin olikin. Se oli niin puolessa, olikin. Että, yeah. Mutta tota. Näin hyvin sitä muistellaan niin kuin hopeamitalistia Starressa. Ei, Marulla on ollut tosi paskoja turneita ulkomailla. Ja sitten sillä, että niin, no, tässä oli tämä vuoden toiseksi isoin turnaus. Vai oliko se, kummassa oli isompi palkintopuuli, Gamers Cupissa vai Katowicella? No Katowice on kuitenkin se, mitä arvostetaan enemmän. Niin. Vuoden, no sanotaan, että vuoden isoin turnaus tai tärkein turnaus, niin siinä sitten pääset finaaliin ja sitten porukka on, ja itsekin on sillä, joo, ei Marulla ole kyllä mennyt kovin hyvin, että. Mut tieten, Marun tota, potentiaali tietää ja miten kova pelaaja on kyseessä, niin ei ne finaalitkaan oikein riitä. Vastaus tuohon oli, että Katowicessa oli 500 000 ja Gamersetissä 440 000. Ahaa, katos. Mä luulen, mutta että ensi vuonna pöydät kääntyy. Ensi vuonna kyllä. Vaikka eikö Katowice luottu sama 500 000 potti edelleen? Joo. Näin ollut. Kyllä, ja kyllä. Gamers 8 sitten joko sama tai pitää olla enemmän, eihän se. Muuten voi olla rameempi MM-kisa, jos siis. Ja vaikka he sitä itseasiassa vielä edes julkaistu, että se on siellä, mutta kyllä me tiedetään, että kyllä me tiedetään, jep, pojan puhuvat ihan näin epävirallisena faktana. Tietenkin aika huvittava, jos ollaan väärässä, mutta tota, eihän siinä sitten mitään. Ja siis se, että jos sen tapahtuman nimi on joku toinen, mutta kuitenkin kyseessä on sama tapahtuma, niin otetaan vaan Gamers Cupista. Mutta se, että Katowicellehan oli tulossa itse asiassa pienempi puuli tälle vuodelle, että ne boostas sen siihen 500 tonniin. Et mä en muista, mikä se oli se suunnitelma, mutta se oli vähän vähemmän. Jees, täällä meidän kolmannessa kartassa Oceanbornissa Marraksen kartta. Maru on tehnyt ensimmäisen tukikohtaisen tonne sisälle. On ottanut nyt ihan vakavissaan ton Heron aggressioon ja tekee tollisen turvallisen base. Kyllä. Mä mielessäni on valitettavasti, mä oon ihan turmelluttanut tän kartan nimen, koska aina kun mä lausun tän, niin mä yritän lausua sen niinku pehmeänä B-nä. Se tulee aina kovana B-nä ja sit se kuulostaa ihan väärältä aina ja sitten mä ite hävennyn ja hiittelen omassa mielessäni 5-vuotiaana. No niin, minä sanoin sen taas. Oi. En tiedä, onhan sitä kaikenlaista merijuttua olemassa. Että toiset tykkää silakoista toisia enemmän. Näinhän se menee. Onko se nyt 3 gateway vai 4 gateway aloitus Hirolta? Mä en oo ihan pongannut sitä 4 gatewayta vielä. Mä luulen, että siellä on 3 tekeillä, mutta niin mä tässä kanssa sanoisin, että tää on 3 gateway aloitus. Maru laittaa suhteellisen myöhäisen punkkereen, mutta pistää kuitenkin. Kyllä ne keitit varmaan kaikki just tuossa samassa leessä. Tää miinadroppi puolustus onnistuu kyllä Hirolta hyvin. Menetti vaan yhden ainoan työntekijän ja ihan minimaalisen määrän menetti myös niinku työntekijäaikaa. Nopeita reaktioita. Hiro on ihan tulessa kyllä tänään. Joo, nyt kyllä Hiro on niinku onnistunut. Kyllä siinä ekas kartassa oli ihan sama juttu. Otettiin oikein vastaan se droppi, silloin vielä oli Phoenixit jahtamassa nyt. Nyt Hero jatkaa tätä aggressiota ja käy kurkkaamassa, mitä täällä tapahtuu. Täällähän on se bunkkeri taas, mutta nyt on toi tankki vähän paremmin kyllä pistetty. Ja on jo valmiiksi siekessä, kun viimeksi hän kävi silleen, että se ei edes ollut siekessä siedellisessä kartassa. Kyllä. On taas 4 gatewayta. Mä en koskaan pongaa sitä 4:ttä. Mut joo, 4 kaikki gateway. 3 oli läjässä ja 4. olisi tässä jossain muualla. Niin selvästi. Olikohan se muurissa sitten?
Niin tietysti. Varmasti. Me nähtiin kolme kettibeississä, niin yksi oli pakko olla muussa. Noni, nyt mähistää. Okei, saman tien pois. Arepti yksinään taistelee sillä SCV:tä vastaan. Saako tapettua bunkkeri? Ei saa! Okei, aikamoinen kontrasti viime pelin ja tämän pelin tässä alkuvaiheessa. Että nyt sitten tulee olemaan vähän kinkkisempää Hirolla tehdä vastaavaa vahinkoa. Joo, nyt jostain syystä Maru tämän niin kuin päästi lerpahtaa tämän oman puolustuksensa, kun meni tuo bunkkeri saman tien sitten. Ei nähnyt, että Herohan jäi siihen hengaamaan ihan näkökentän ulkopuolella. Joo, kieltämättä. Turretit siellä tekee vähän. Kuuleeko, mutta itse asiassa Stalkeri ja Raveni tekee hyvää duunia. Saahanko siitä Steami pois? Tää on iso juttu. Saada. Oi, oi. Hidastus on yli puolessa välissä, hidastaa tosi paljon. Mutta tämä peli tulee todennäköisesti jatkumaan vähän pidemmälle kuin se edellinen peli, ellei ihan karsea virheitä tapahdu omalta kuulta pelaajalta. Miten siellä kuoli 10 työntekijää? Siis oliko siellä vielä Raveni Miina? Raveni siellä pyörii. Ja itse asiassa en tiedä, olikohan taisi siellä se... Naturaalilla olla vielä yksi Miina Medivacissa tai jotain, koska nyt sieltä joku palaa ja on se Medivac. Okei, okay. No niin. Joo, Marulla on itse asiassa 5 työntekijää enemmän tässä vaiheessa, joten vaikka tässä nyt Hiro tekee näitä peliliikkeitä ja näyttää ehkä ihan uudestaan Teklätti pois. Joo, Herra kyllä pelaa tosi hyvin tässä häräsiä ja käyttää hyväkseen tätä mobiliteettia, mikä on ollut Stalkerilla. Ja ei ole ottanut oikeastaan vahinkoa niin kuin sen alun jälkeen, kun se käytiin vähän bunkkeria halamassa. Mutta nyt alkaa olla niin isommassa Stalkerit, että noita on vaikea kyllä hallita. Uudestaan niin, tankki saadaan pois. Maru joutuu tietysti perumaan Factorista jonkun addoni. Ja Marauderitin Marine tulee sieltä. Vaikka nyt ei olekaan Steamia, niin kuitenkin 4 Medivackia auttaa kummasti. Ja alkaa olla tuota biopalloa sen verran, että Maru voi ihan hyvin taistellakin näin. Jännät, Maru ei ota tuota Observeria vaan pois. Ei oo huomannut vielä. Tosi tässä siellä kuitenkin... olisi heti seuraava Observeri näköjään oottamassa. Joo, tossa sen verran taistelut, ettei sitä aina huomaa siitä ruudulta tollasta. Sieltä Stalkerien kiva ääni, kun ne laskeutuu alas Warprismasta. Se on ihan totta. Mulle tulee jostain syystä aina vähän Unreal Tournamentti mieleen tosta äänestä. Sieltä otetaan tankki pois ja 4 Stalkerilla tehdään mahtavia temppuja. Siis tää on justiinsa se, että sä voit blinkata ensin noilla Stalkereilla ja sitten Warprismi voi heti sen jälkeen poimia ne pois. Siin tuota on hankalaa kyllä terrori saada kiinni, jos hyvin osaa käyttää tuota yhdistelmää. Joo, tässä pitäisi ehkä vähän SimCity tehdä tai jotain, pistää pari tankkia valmiiksi tonne. Mä en tiedä, montako tankkia hän Marulaisa on, että onko se jo muutenkin nyt vähän ohut tää puolustus. Mutta ehdottomasti yksi tankki pitäisi vahtia. Nyt se, että kun takaovea on nyt käytetty niin monta kertaa tässä jo, että Hero on sieltä tullut sisään niin monta kertaa, niin pitäisi jo alkaa sanomaan, että ei enää takaoveksi, vaan se oikeastaan se etuovi. Sieltä ollaan tulossa ja sinne ollaan menossa ja hyvin vielä saa Hiro pelastettua tässä vaiheessa. Ja nyt on aika vetää riikolli. Helposti ehtii. Ei! Viimeisellä sekunnilla. Viimeisimmillä 100 sekunneilla jopa. Nyt on kyllä potentiaalia Marulla. Ei tarvi huolehtia enää niin kuin kotipuolesta ollenkaan. Warprismi kuoli, 4 Stalkeria kuoli. Ja Hirolla ihan sikapieni armeija Maru-armeijaan verrattuna tässä vaiheessa. Niin oli itellä 3 tai vaikka 4 tukikohtaa, niin tätä on hankala saa kiinni. Ai siellä on pojatkin mukana! Kuulette pojas out, pojat lähti hyökkäämään siellä. Mä ajattelin, että se vaan korjailee noita tankkeja, mutta ei. Nehän heitettiin sinne. Tämmösiä yleishyödyllisiä poikia. Sieltä otetaan sitä kolossusta pois ja ei Hirolla ole tarpeeksi. Ei Maru missään nimessä. Nyt on vihasena. On tuli vihasena. Tuli viihäkäisestä täällä. GG. Maru kaventaa 2-1. Joo, Maru tosi hyvin puolusti sitä Stalkeri-härässiä vastaan. Vaikka siis Hirohan teki sillä tosi paljon vahinkoa ja näytti, että se menee ihan hyvin, kunnes sitten kuoli se Warprism sinne. Mutta niin näin se vaan oli, että kun vaan makroa huolella omassa baseissa, niin loppupeleissä voi tehdä isomman armeijan tulla sillä yli sitten. Kyllä. Yksinkertaista, mutta tehokasta. No ehkä oikeastaan molemmin puolin, jos miettii, niin tuo oli tommonen hyvin ladderimainen peli. Et Hiro ajatteli, että 4 gateway Warprismilla mennään ja sitten yritetään pikkuhiljaa taustalla tehdä juttuja. Ja
Maru oli vaan, että no niin, Steami valmiiksi ja Steam to win sen jälkeen ja pojat mukaan. Ja ei tuossa niinku strategisesti oikeastaan mitään erityistä ollut, mutta totta kai toteutus näiden kahden tyypin toteuttamana on vähän parempaa, mitä ehkä tuolla ladderissa keskimäärin. Vähän parempaa kuin keskimäärin, joo. Mä tiedän, mä oon semmonen ylihypettäjä aina. Sieltä muutama SCV saatiin tapettua ja tässä vaiheessa näytti hyvä. Mutta en mä tiedä, vaikka niinku tää, mitä noin 400 allekirjaa olisi niinku muuttanut tässä vaiheessa enää. No olisi pitänyt sen Marun varpailla, että jos olisi saanut täällä niinku samaan aikaan ekonomista vahinkoa Marulle tonne, niin se olisi voinut pelaa tämän oman niinku himan vähän eri tavalla tässä. Niin ihan jos tietää, että silloin kuitenkin niinku, silloin härkkimistä siellä, silloin jotain niinku elämänlankaa vielä. Nyt tässä oli, että kaikki oli pelissä ja kaikki on täällä ja Marukin tietysti tiesi sen. Ja Warprismahan on vaara, niin sillähän voi heittää vaikka kokonaisen armeijan sisään sillä. Se on ihan totta. Se on ihan totta. Aika normaali kuvio on, niin kuin, no tää nyt sanotaan nyt ihan niin kuin normi, tai erilaisissa pelissä, niin ihan normistrategiahan on, että sulla on se warprismi elossa, ja kun sä näet, että Terni lähtee liikkeelle, niin sä meet ja heität ne tseälotit sinne sen päätukikohtaan ja naturalille, että kyllähän se ihan totta on, että sillä iso strateginen rooli on. Mutta sitten mennään. Tämä muuten on kaveri, joka voitti viime vuoden Dreamhack Atlantan oikealla ylhäällä punaisessa värissä. Näkökaisi Gamingin Iro. Finaalissa itse asiassa Pania vastaan oli 3-0 tappiolla. Ja sitten kääntyi pöytä. Ja Hiro meni sensaatiomaisesti ja voitti Dreamhack Atlanta tosiaan viime vuonna. Ja toisessa puolella karttaa vasemmalla alhaalla sinisessä meillä on Maru. Ja Marulla kävi köpelösti tähän edellisessä GSL:ssä, jossa hän jäi lohkonsa viimeiseksi heti ekassa lohkossa. Se oli varmaan Marun huonoin GSL monen vuoteen tyyliin. Marun GSL on ollut malli ja joko mä voitan tai sitten jos jää edes kakkoseksi, niin se on kyllä pettymys. Arstemi on muuten tasoittanut Reinoria vastaan 1-1, vai miten päin mennyt, mutta joka tapauksessa 1-1. Kreator johtaa Kilasuria vastaan 2-1, ja Spiritti voitti sen ensimmäisen monsterimakropelin Sinia vastaan ja johtaa 1-0. Lampo Syanista ja Olivera Elaserista ei ole vielä mitään tietoa. Reinor pelaa kuitenkin Tserkkiä ilmeisesti tuossa, ettei halua Protoss Mirroria. Et ilmeisesti Reino peraa vaan Tserkkiä vastaan Protossia välillä. Ilmeisesti PvZ taasta Reinori tykkää, siis ihan aikuisten oikeesti tykkää. Et se on Reinori. Ja Reinori on vielä tosi hyvä siinä. Nehän itse asiassa on vähän epäilly ja Homestory kapella ainakin hypetettiin. Ihan niinku Harstemit ja kumppanit puhuu sitä, vai oliko se Lampo. Että Reinorilla saattaa olla niinku maailman paras niinku makro PvZ. Mikä on aika mieletöntä. Aika mieletöntä. Ei oo mikään niinku boosted by race -kaveri, jos niinku kahdella rodulla puhutaan, että on ihan maailmanluokan jäpä. Ja ihan sama juttu kyllä Serralillakin. Jos Serrali vaan niinku joskus lähtis pelaamaan, ei tosissaan, ja osallistuisi vaikka Terranina, niin olisi kyllä jännä nähdä, miten niinku Serrali pärjäisi niinku näissä. Koska kyllä aika moni pro-pelaaja saisi runtua. Kyllä, se olisi kiva nähdä se off-race, joku iso, kaikki huippupelaajat pelaisi off-racein, semmoinen kisa vielä joskus. Niin, kyllä. Pitäisikö se olla joku semmoinen, että sun pitää nimetä sun rotu ennakkoon ja sun pitää pitää se samana, vai saisit sä niinku valita kahden off-racein välillä niinku matsikohtaisesti? No varmaan viihdearvon takia sen saisi valita. Mutta mä tekisin sen kyllä niin, että se pitäisi pitää se koko ottelusarja sillä samalla rodulla, että sitä ei voi enää sitten vaihella, mutta... Niin sarjakohtaisesti, joo. Ja sitten jos pelaat, haluaa päättää oman rotunsa vasta, kun ne tietää vastustajan rodun, niin sitten ne rodut tehdään sokkona, eli sitten ilmoitetaan sille tuomarille sokkona, ja sitten ne valitsee ne rodunsa. Koska muuten toinen voisi olla se, että mä haluan aina pikata sen toisen rodun sua vastaan, sit, niin, mutta mä haluan sitten pikata sen toisen rodun, sitten niin, sit ei ikinä päästä niin, eteenpäin. Eiks Warcraftissa ollut joku just tommonen ongelma, että sitten niinku kävi niin, siis ihan puhutaan niinku ajasta jo varmaan 15-20 vuotta sitten, niin että just se, että jos niinku oli tavallaan, että sä saat ihan vapaasti valita sun rodun,
niin sit se oli se, että kun siinä lähti se timeri pyörimään, että start the game, niin siinä vielä pelaajat vaihtelee sitä rotua, ja sit se on ihan tuurissaan kiinni, mikä sattuu olemaan se viimeinen siinä viimeisellä sekunnilla. Joo, eihän tollaista kukaan haluaisi ammattimaisen turnaukseen mukaan tollaista sekoilua. Se siellä Hellion ei saanut yhtään keräjää nyt, että se sai vaan scoutattua ja tuhoutu sen saman tien, mutta tämä on taas tämä medivacki. Mikä on tämä yhden syyden? Kun se valmistuu, niin heti sillä tuodaan. Hei, niin, me ollaan nähty tämä nyt pari kertaa, ja taas se hero on siellä valmiina ottamassa vastaan. Nyt ei onneksi kuole tuo medivacki. Tämä on semmoista, mitä niinku ei ole nähnyt oikein ikinä, ja nyt kun Maru on tehnyt tämän kahdesti tässä sarjassa, mun mielestä Maru on vaan näyttänyt, miksi tätä ei kannata tehdä. Mä en tiedä, mikä niinku tämän homman nimi on nyt tuolla yhdellä sykloneella. Että jos menis, niin ottais edes kaksi, niin kaksi sykloneen pystyis tappamaan jo pari stalkeria, jos ne ei oo hereillä. Et onks Marulla tämmönen joku, että se kouluttaa heroa siinä nyt? Et sit viidennes pelissä se tekeekin jotain erilailla, ja Maru tietää, että tää on siellä se syklone, mut sit se ei ookaan. Niin ei täällä ookaan mitään. Tämä on Thor! No Thor on siinä myös vuoroyksikkö, kun se näkyy sieltä meriväkistä. Se kannattelee sitä. Mulla oli nyt virhe tässä mun strategiassa, mutta näin kato Asrakki, me voitais voittaa maailman bestaruus. Yhdessä hierotaan jotain strategiaa, niin sitten se on mun mielestä kyllä tämmönen iso vääryys, että ne ei tehnyt Ultraliskille ja tolle kolossukselle samaa, että jos sä otat ne kantoon, niin ne näkyis siinä silleen. Ihan totta muuten joo, ei oo semmoista johdonmukaisuutta tavallaan. Ne jakso se tehdä vielä Terranille siihen torille, mutta sit niillä varmaan kyllästyy, ne kyllästyy ja ei ne jaksanut. Jos se taidejätkä jäpä, niin teki ensin semmosen, mutta sit se näytti niin naurettavalta, että oli se, että joo, kuopataan tää. Kolossus no, varmaan näyttäisi semmoiselta. Lore menisi pieleen, kun niin, katsotaan, ne Overlordi on niin järkyttävän iso, että se ultraha pitäisi olla ihan minimaalinen sitten sinne. Niin totta. Sitä muuten varmaan ihan hirveästi selitellä, että miten se mahtuu sinne sisälle. Warprismissähän nyt on sentään, että se laittaa sen semmoiseksi nanohiukkaseksi tai energiaksi lähinnä ja muovaa takaisin. Siellä se Stormi on kuule tulossa ensimmäistä kertaa tähän sarjaan, ja Stormissa on se hyvä juttu, että jos sä et sitten vaan menetä niitä... Toista kertaa tähän sarjaan. Oliko aiemmin? Ekassa kartassa oli myös. Ai niin, olikin. Vitsi, mä en muista, että yhdessäkään taistelussa sitä olisi käytetty, mutta ehkä mä vaan huomannut. Käytettiin siinä isossa taistelussa, missä oli viikingit mukana kanssa, eli stormattiin niitä viikinkejä nimenomaan. All right. Mut tuo nyt tarkoittaa sitä, että Marun pitäisi periaatteessa saada ghostit, muuten pitää toivoa jotain tosi näppäriä snaippeja Warprismista. Warprismissähän nuo haetemplarit tulee kohta olemaan, se on ihan selvää. Tässä on kyllä sen ekan kartan niin kuin aiheut kyllä nyt taas. Nyt Maru onneksi vähän poikkeaa tästä, lähtee tekemään tästä. Ei tämä ihan Doomdropiksi voi sanoa, kun siellä ei koko armeija ole ja siellä on vain kolme, mutta kuitenkin aika riskillä tullaan, kun viedään koko armeijan tonne ihan nurkkaan, vaikka siellä on blinkkistalkkerit. Joo, sinne lähdetään menemään. Siellä on stalkkereita valmiina. Ensin 5 ja niiden takana vielä enemmän. Maru ei siihen ansaan mene. Maru haluaa kyllä taistella tässä vaiheessa. Mutta niin haluaa Hiroki. Hiro haluaa päästä kokeilemaan, minne ne stormit osuu. Ja sinne ne osuu. Tosi ensimmäinen High Templari kuolee. Joo, nyt lähdettiin vähän kokeilemaan. Puolestaan Maru piirittää heroa. Ja Maru ottaa kolmatta beissiä taustalla. Tosi hyvin Maru asettaa noin marauderit tonne eteen. Ne ei välitä stormista niin paljon. Ei tässä nyt ihan hirveesti näköjään marineja se on Marulla ylipäätänsä. Ja tankki siellä taustalla kanssa pitää huolet. Haitenpuritten pitää olla hereillä. Ja Hirolla ei ole kauhean iso armeija muutenkaan. Ja kyllä sillä suhteellisen hyvät stormit saadaan, mutta riittääkö se kuitenkaan näin, kun on näin pieni armeija. Ja nyt vielä kun varpataan 7 sealottia tonne alamaastoon, niin Maru tulee pahalla ajoituksella tonne ylämaastoon. Joo, nyt ne kaikki ne stalkerit lähti sieltä sitten lopulta. Ne ei jäänyt vahtimaan, mikä olisi ollut hyvä move. Nyt menetään vähän tekkiä. Ja menetäänkö vielä keräjäkin? Robo menee sinne. Muutamia. Ja aika paljon kuolee työntekijöitä, joo. Aika hyvä. Päästäänkö? Ei enää kyllä päästä noita talkkereita vastaan. Tai sitten. Tai sitten päästään. No nythän kyllä. Tämähän kääntyi nyt Marulle tää. Että kyllä tässä jo viides kartta melkein kolkuttelee. No, kyllä tää pahalta näyttää Hirolle. Ei sitä pääse kyllä yli eikä ympäri. Eikä ali myöskään voi kaivautua. Sitä lähtee Ghost Academia tulemaan, ja Maru kun saa 3 Ghostia, niin nyt High Templaritten kulta-aika on ohi. Vielä muutama viikinki tähän vaiheeseen lähinnä sen takia, että ne
Sitten vastaa siihen Warprismi-uhkaan, jos ne haitempalit on sen sisällä. Hiro on varmaan pakko tässä tilanteessa ruveta tekemään ehkä Disruptoria kolossuksen tilaa sijaan. En tiedä. Juu, Maru on edelleen aktiivinen tuolla, mutta Hiro näköjään heti huomaa, että sieltähän tullaan. Ja nyt katsotaan, onko siellä stalkerit jo. Ei ole menossa asemaan vielä. Sieltä tulee seuraavaa miinun droppia. Kolme pääsee neljästä maahan ja... toinen oli aika hyvin. Joo. Totta kai se mediväkki menetettiin, mutta... muuten... Herokin on tuolla noilla seloteilla ja miettii vähän, että mitä se tekisi, mutta ei ole nyt vielä lähtenyt etenemään. Kyllä, kyllä. Käy kurkkaamassa, onko beissiä täällä. Ei ollut beissiä. No aikaa tuolla toisaalla. Reynor Harstemin aika tasassa meningessä kolmannessa kartassa näytti olevan ja Sin Spirit matkalla kohti eeppistä makropeliä. Sitä tuntuu, että Sini ei niinkään haluaisi noita makropelejä, mutta Spirit ei ehkä anna hirveästi vaihtoehtoja. Oi oi, yksi aloitti jää sinne taustalle. Nyt sä olet päässyt vaan kävelemään tonne mainiin, että viimeisessä ihan onnistunut veto herralta tuoda ne sinne, kokeilla vähän puolustuksen kestävyyttä. Etä ehkä niin huonolta enää näytäkään Hirolle. Niin Hero, jos se on tuon 4-15, niin kyllähän sitten ollaan niinku set. Ja kummallakin on kerääjiä ihan tarpeeksi kolmelle beisille ainakin. Ja armeijat kasvaa taas sen tahtiin. Ja ollaan tosi lähellä suplissa ainakin. Tekkietu on ihan pienoinen vielä hetken aikaa Marulla, mutta... tai siis appietu, mutta kohtahan se siellä on monta upgradea tulossa Herolla. Tiedätkö miksi sitä sanotaan, jos Terranin pelaaja on 7 suplia johossa? No. 7 up. No, ehkä se voisi niin sanoa. Kyllä, kyllä. Sitten jos ne on kevyitä yksiköitä, niin sitten olisi 7 up light. Totta. Totta. 2 upit tulossa Marulla. 2-1 upit pikkuhiljaa valmistumassa Hirolla. Stalkerit ei kyllä yksin voi tulla kauan leikkiä, mutta näinhän tuossa olikin Hiron tarkoitus käydä vaan lähinnä chappäämässä ja heti pois sen jälkeen. Maru hakkee kyllä... Maru kyllä nyt etsii paikkaa. Ja nyt on ihan aika hyvä positio noilla viikingeli tossa, jos sen pysyis. Ja emppiä päälle niillä, sillä kuten katossa oleks, että ilmanen ei saatu ihan, mutta melkein. Ilmanen kolossus. Hiro ei kyllä tykkää disruptoreista tässä matchupissa. Ei niinku ei näköjään. Ne on hankalampi kyllä hallita. Niin että on. Mä ymmärrän kyllä sen, että ei halua tehdä monimutkaisuutta itselle turhaa. Että... ja ne on myös vähän enemmän tuuripeliä, mutta toisaalta niillä saa aina ne marinit maraudit juoksemaan, mikä on hauskaa. Niin lähinnä, että ei niinku menisi overboard, mutta 1-2. Niin. Jo niiden uhka tekee sen, että se Terran joutuu liikkuu vähän eri tavalla. Sini tasotti. Spirittiä vastaan. Se oikeesti näyttää aika hyvältä Harstemille toi kolmas peli. Sehän se oiskin, jos Harstemi tiputtaisi Reynorin pois. Se olisi ihan massiivinen paukku kyllä. Se olisi se Year of Harstem sitten. Year of Harstem. Harstem of Year. Sitä ei ole enää kovin paljon jäljellä sitä vuotta, mutta se voi edelleen olla Harstemin vuosi. Se on vaikka olisi tammikuun 30. päivä, niin se on silti Year of Harstem. Maru on ajatu pakittaa tuolta kivi. Mä en tiedä, pitäisikö Maru tuhoa noin kivet tästä, kun se haluaa niiden vierestä koko ajan tunkeutua. Ja läskit marauderit ei oikein kovin nopeasti kulje tosta. Ihan totta, ihan totta. Marullakin 4 tukikohtaa, 5 command centeri lähtee tulille. Joten niin kuin toi ekonominen positio Marulla on, ollaan vähän paremmassa tilanteessa, mitä Hiro on. Okei. Nyt menee kyllä zelotteja niin paljon, että ainakin 2 peissin verran. Kuulette zelots out. Ne menee kyllä samaan paikkaan, mistä ne viimeksi sai vähän menestystä, eli suoraan naturelle ja siitä meini. Nyt. On tämmöset pieksemään juoksukisat selvästi. Poikamiehet päästetty kuule niityille ja nyt ne täällä riehuu sitten kännipäissään siellä täällä ja tuolla. Kolmannelle ollaan menossa ja päätukikohtaan ollaan menossa, sinne ei päästä. Recallilla päätetään pelastaa ne selotit. Nää selotithan pääsee tappaneen, mutta itse asiassa tappaa nää marnient, jos Maru ei huomaa. Stalkeri, okei! Okay. Siis ihan tommonen hurlum heityylinen ratkaisu Hirolta. Saa Marun ihan niinku kokonaan pois hyökkäyspositiosta ja
No, mä tiedän silti. Eihän ole ihan hirveästi saanut aikaa. Hyötyä tietenkin oli se, että herra pystyi vähän tuota neljättä beissiä ehkä puolustusta parantelemaan, mutta... Jännä toi kolossus jäi jälkeen tuolla, että se kuoli sinne keskelle karttaa. No sitten! Edelleenkin hyvältähän tämä Marulle näyttää, kun ei Marulla ole tosiaan mikään kiire lopettaa peliä. Enemmän tuntuu, että Hiro nihkeilee ajatuksen kanssa, että tässä mennään kohti äärimmäisyyksiä ja sen yli. Karrierimääräthän tässä lisääntyy, mutta ne ei ole vielä lähimaillakaan siellä, että voitaisiin puhua semmoisesta kriittisestä massasta. No, ei. Montako niitä nyt on? 3, kun niitä on? 4. Kartalle ja ensimmäinen meni sitten alas saman tien. Joo, joo. Viikinkejä on sen verrattuna, kyllä pääsee snipuumaan aika nopeasti yksittäistä karrieria. Hiro on semmoisessa siirtymävaiheessa oman armeijan suhteen ja Marulla on aika valmis armeija tähän tilanteeseen. Kohta vielä 3-3-2 upit valmistuu. Joo, Herolla on kuitenkin vaarallinen toi splashia löytyy, että jos... Ja mediväkkejä, on monta mediväkkejä siellä muuten on, ettei näyttänyt olevan mitenkään älytöntä määrää, että... Että jos vähän Stormia napataan naamaa, onko siellä 4 mediväkkiä, koska Stormi ja Steami kyllä äkkiä syö noi heltit noista ukoista. Sieltä otetaan observeri pois. Tässä on kyllä jotenkin semmonen makku, että me mennään 5. peliin, mutta jos Hiro saa yhden eeppisen taistelun, niin siellähän tää voi vielä kääntyä. Joo, mä en tiedä, onko Maru edes käynyt muuten tuolla Hiron 4:llä katsomassa, että mitä siellä tapahtuu. Tuntuu vähän, että hän on niinku ihan jättänyt sen sinne yksikseen. Ihan totta, ei ole hirveästi yritetty mennä. Siellä on ilmeisesti yksi miina on siellä 4:n alapuolella pitämässä huolta, että Maru näkisi, jos Hiro koittaisi ottaa tuolta vähän keskemmältä tuota Nexus. Muutoin niin ei siellä ole kyllä tapahtunut mitään. No nyt lähti miinoksi. No niin. Ton kyllä. Sensoritornikin vielä sinne keskelle. Planeetari vaan puuttuu tosta. Jep. Mut tää on tämmönen Terranin tavallaan työkalu, että jos karrierin määrät rupee olemaan tosi isona, niin sitten sä voit tavallaan hyökkäävästi tulla rakentamaan noita turretteja. Niin tappaa niitä intensiivisiä. Mutta nämä ei vielä mun mielestä oo tarpeeksi hyökkääviä. No ei. No ei kuitenkaan ammu tonne ylös tosta tonne, niin. Missä toi Hero käppäilee. Joten tää voi vaan vielä jämähyttää tätä tilannetta. Olisiko se semmonen tukipiste enemmän, minne vetää nyt? Oi, kun kovat EMP:t siellä laitetaan vielä lisää. Mutta samaan aikaan esimerkiksi Stormi kyllä osuu aika ikävästi. Warprismilläkin koitettiin tulla kyljestä, mutta turretit huolehti, että se Warprismi ei päässyt minnekään. Hiro taitaa puhistaa nyt tämän position kuitenkin. Ai. No, ei kyllä ollut iloa näistä turreteista oikeastaan yhtään. No, ei. Meni aika paljon rahaa hukkaan. Olisi voinut tehdä vaan sen planeetarin siitä, kun sulla on enemmän iloa. Ihan totta, joo. Marulla ei ole ihan hirveesti edes medivackia tuossa armeijassa ja ei lähimaillakaan olla täysissä HP:ssa, niin tää on hyvin heikko tuo Marun armeija. Toki Hirokin armeija supli on aika vähäinen tässä vaiheessa. Marun armeija suplihan tosin on taas siis huomattavasti suurempi kuin Herolla kyllä. Tässä kohtaa. Hiro. Joten jos se vaan sais helttiä noille ukoneensa, niin kyllä Marun armeija on aika paljon, kyllä siitä lähtee iskua. Hiro on ollut vähän ongelmissa, että ei ole saanut otettua kuuetta tukikohtaa ja sitä tässä kipeästi tietenkin tarvitsisi. Maru on ottamassa puolestaan. Maru rohkeasti ottaa tosiaan tuosta keskikartalta beissin. Ei ota tuolta oikealta alhaalta. Mutta toiselta siellä olisi ollut toi Heron 4 sitten kanssa ihan vieressä. Hero ottaa muuten kanssa nyt videota tuolta ylhäältä pohjaisesta. Nyt ollaankin sitten ihan vierekkäin. Tää on just tämmönen, että tää on varmaan niinku parempaa maastoa täällä vasemmalla ylhäällä. Tänne on parempi rakentaa. Tätä tonttia pidetään isommassa arvossa, mitä tuolla oikealla alapuolella. Voisi olla niin, mutta toi Heron positio tuolla, toi base-positio tuolla nurkassa on parempi kuin toi Marun tuossa keskellä karttaa. Tota paljon vaikea puolustaa. Joo, ihan totta. Kiviä ei saada pois. Liberatorit tulee puolustamaan sitä. Nyt kyllä tippuu karrieria. Ilmaisia kärreitä tulee siellä. Nyt on saanut vähän helttiä toi Maru armeija. Katsotaan, tuleeko taistelu tästä. Musta tuntuu, että Marulla on kyllä paljon parempi armeija taas. Jos se on asemissa, niin ei Hirolla mitään mahkuja mennä päälle. Voittaako se aloitit tuon taistelun? Olisi ollut kiva nähdä se loppuun asti. Mut
mutta mitenkäs tämä taistelu menee? Planetary ja Protossi-armeija hyökkäämässä siihen on hyvin pelottava yhdistelmä. Ja Hiro taitaa menettää tässä paljon paljon. Tosin tää on pelkkiä maradereita, niin eihän ne noita karriereita tapaa, mutta kyllä ne tappaa kaikki näköjään maasta. Ai ai, Hiro menettää aivan massiivisesti armeija. Nyt ei oli katastrofi. Ei oo pankkia tällä hetkellä myöskään. Et ei nyt, jos vaan Maru vyöryttää, niin saa kyllä tästä yhden basin tai ehkä toisenkin. Jotenkin tuntuu, että tästä oli viitteet niin kuin jo pitkää aikaa, että jos Maru saa... ja sieltä tulee GG. Maru vietää viienteen peli. Oli niin kuin viitteet tuossa pelissä jo tosi pitkää, että Maru oli jotenkin tosi hallitseva isommissa taisteluissa yleisesti. Ja heti kun Maru sitten sai semmoisen unelmataisteluaikaa, niin peli loppui siihen. Joo, tuossa Hero pelasi hyvin aikaa, että saisi niitä kärreitä, ja Maru taas oli vähän ehkä liian... niin kuin... kärsimätön ja teki niitä turretteekin sinne turhaan tälleen, mutta oli sen tää tosi aktiivinen siinä kartalla. Vaikka se neljäs veissi kyllä munkin mielestä jäi kyllä aika vähälle huomiolle siellä, mutta lopultahan sinne tultiin ja sieltä sitten saatiin ratkaiseva taistelu voittoon. Että Maru nyt on vielä mukana kisassa, eli reverse sweep olisi niin kuin mahdollista ottaa tästä. No hyvä peli oli kyllä. Hyvä peli oli ehdottomasti tuo. Joo, tässä oli enemmän sellaista niin kuin ees taas, niin selotti kaksi kertaa, että selotit tuli sinne ja sai ihan hyvää vahinkoa, että tuollaisia jänniä niin kuin hyökkäyksiä herralta tosi ehkä odottamattomia, mitkä sitten yllätti Maru ja sai jo... Joo. Mitä ei niin kuin voisi kuvitella, että ei tää toimi, että mä tein vaan kaksi selottia ja lähtenyt tonne. Tietin huolestuttavaa vähän Hiron kannalta, että 2-0 johto nyt vaihtui siihen, että kaveri tuli tasoihin ja sitten eessä siintää se ratkaiseva matsi, niin voi. Tässä oli se, missä Marulla kävi pieni lapsus tai otti vähän liian niin kuin aggressiivisen taistelun ja se meni huonosti ja siksi menetti ne turretit, mutta tuossa se näkyy sitten, mitä se näyttää, kun Maru saa pakotettua isomman taistelun. Joo, nyt on tietenkin momentumi on ton hieno toi carrier, ei kun mikä Battle Cruiser patsas, ei kun tommonen mikä niillä on tuolla. Mikä toi nyt on? On se patsas varmaan. Onpas massiivinen. On iso kokoinen, niin. Minäkin haluan tommosen. Varmaan sähkölasku tuplautus, kun ton laittaa päälle, mutta ihan sama. Varmaan tuo varmaan samalla ydinvoimaan tuottaa, mä luulen. Joo, voi se olla. Toi voisi olla pihalla semmonen koriste. Ois aika siisti. Ois kyllä siisti. On massiivinen. No ihan hauska, että kukaan kenenhän idea toi ollut tehdä tonne, että ei ainakaan Blizzardin ideassa. Totta. Niin ja millä tää on tehty? Onks tää niinku 3D? Varmaan 3D printerillä. Niin, suurimmaksi onks varmasti 3D printeri ollut käytössä. Tää on siinä niinku näät sähköt, et siinä on kaikki valot. Roottorikin siellä vaihtelee väriä. RGB tietysti pitää olla, että on gamer värit. Entä jos toi keskusyksikkö ja Hiro pelaa niinku tolla tietokoneella? No eihän se voi olla, kun se on Terranin yksikkö. No totta. On kyllä hieno. Ja siis massiivinen. Tuohan niinku on leveveltään niinku mitä noi tuoli tai toi tuoli rivistö. En tiedä huijasko toi niinku toi kuvakulma. Vähän ehkä huijaa toi perspektiivi tuossa. Näytti kun ihmiset kävelisi vieressä. Mä olin kuvitellut, että toi voisi olla 2 metriä leveä ja 3 metriä pitkä. Minä haluan tommosen. Mielellään 2. Joka huoneeseen. Eiks pitää olla yksi tommonen, ja yksi carrier, ja yksi Broodlord. Broodlord on tietysti semmonen elävä olio. Tätä ruokkia. Totta. Aika paha, jos on sitten pahalla päällä, ja se rupee heittele sua niillä Broodlingeilla, niin sitten on semmosia pikkuhävähäkkejä, vai mitähän ne on, koppakuoriaisia. Onko se miettinyt, että se heittelee, se hyökkää omilla lapsillaan? Niin totta, siihen se tekee. Aika paha. Jonkinnäköinen yksinhuoltaja, joka ei halua omia lapsia itse hoitaa, niin se on kyllä heti heittämässä niitä auliisti. Mielellään vihaa miehille, että eihän se niitä niinku kavereille heittele. Niin. Nyt näkyy Venäjällä vähän se Maru on tullut takaisin ja pistetään luurit päähän. Ja tästä lähtee viimeinen kartta. Eikö se ollut Hiro, joka kahden matsin jälkeen halusi breikkiä ja sen jälkeen hävisi 2 karttaa? Niin. Niin, se taisi olla. Let's go.
Iltaa, Haspe. Iltaa. PK-jedi on ihan yhtä kikseessä tuosta Battle Cruiserista, mitä meikäläinenkin. Oi, oi, oi. Olisi kyllä komia. Sitä varmaan tuossa kuvissa nähdään vielä monta kertaa. Se on ihan kuvien arvoinen kyllä, että hyvä, että näyttävät. Kai se tuolla oli eilenkin, mutta ei taidettu vaan niin kuin hirveästi katella. Ehkä se oli katsotaan sitä rakentumassa. Mm. Ne oli tehnyt eilen sen Starportin valmiiksi. Ne sai just Fusion Coren ja sitten nyt tänään ne sai ton ekan Battle Cruiserin. On joulupukille jo kirjoittamassa joululahjatoivetta. Semmonen 5x10 metriä Battle Cruiser olisi ihan hieno. Ehkä isompikin. Hiro! Täällä meillä oikealla ylhäällä sinisissä on Etelä-Korean kissan kaima eli Maru. Jos muistatte vielä Marukissa. En kyllä muista. Joo, semmonen kissa, jonka videoita Elfikin on kattonut turnauksissa. Ja joskus aikanaan. Sitten pelaajat on kommentoinut, että siellä se vaan kattoo kissavideoita, kun muut treenaa. Joku tulee kysymään, mitä sä teet, niin sitten vaan mau! Mau! No niin, Maru lähtee tässä tuplakaasuun. Ja tuolla samaan aikaan muualla on tapahtunut. Oliver tiputti Elaserin pois turnauksesta, voitti 3-1. Harstemi johtaa Renoria vastaan 2-1. Uhuh. Hiromarine tiputti Showtimein turnauksesta, voitti 3-2. Tästä Maru Hirostahan voittaja siis tulee pelaamaan sitten Hiromarineen vastaan. Spirit Sin johtaa 2-1. Lampo johtaa Syania 2-1. Creator Kelasur 2-2 tilanteessa. Oho. Panin Kumihosta ei vieläkään mitään tietoa, mikä siellä on homman nimi. Joo, ei ole päivittynyt Liquipedissä ainakaan tulokset siitä. Aika moista olisi, jos eivät olisi edes pelaamassa, koska varmaan pitää ottaa koko kierros, että päästään sitten ylipäätänsä tietämään, että ketkä tulee lavalle seuraavalta kierroksella. Juu, tuolla huomiona, että playoffeissahan ei vielä yhtään protossia ole. Toivotaan, että sinne ainakin joku näistä sankareista, Creator Classic, Hero, Arstem, Astrea pääsisi. Joo, siellä kuitenkin Klem ja Kure on, niin Terranit on ihan hyvissä kantimissa, niin ihan, kyllä mäkin olen vähän tässä sen, että Hero voisi kyllä vaikka tästä voittaa ja Creatorikin voisi voittaa sen Kelasurin. Ei tippuisi molemmat pois heti suoraan. Siellä taisi olla Xelnagatornin herrullista. Mutta Protoss luovutti sen. Alkioonessa sitten jo loppuu jomankumman superkaverin turnaus. Se oli se, kun mä sanoin siinä alussa, että päästäänkö Alkioneen, niin me vaan päästiin. Mä muuten voi veikata, että Hiromarine toivoo koko sydämensä pohjasta, että Hiro voittaisi tämän, niin pääsis pelaamaan Hiroa vastaan. Vaikka Hiromarinehan taisi Maru voittaa viimeksi, niin. Siinä taisi mennä vähän enemmän ja vähemmän kaikki putkeen Hiromarinilla silloin. Niin. Oi oi. Adeptilla ja Tsealotilla täällä on Hiro tekemässä vähän painetta. Maru hyvin puolustaa ne kuitenkin tässä vaiheessa. Phoenix on taas homman nimi. Ja katsotaan nyt, kun tuo Medivac valmistuu, että tuleeko se taas sille yksinolilla, joka sieltä valmistuu, tuleeko se taas sille sen kanssa moikkaamaan. Ja sit siellä on kyllä taas kaksi stalkeria ja... No nyt ei ole stalkerita, mutta sit siellä on Phoenixit moikkaamassa, että hei kiitos tänne vaan. Vai nähdäänkö me nyt se, mitä me oletettiin, että Maru on kouluttanut Eron vastaamaan tietyllä tavalla tähän ja sitten nyt tapahtuu jotain muuta. Maru muuten itse asiassa lähtee aikaiseen puskuun, se on jo suhteellisen selvää tässä vaiheessa, kun Hiro menee Stargateen ja tämä Maru aloitus on semmoinen, että tämä oikeastaan on suunniteltu sitä varten, että jos Stargateen menee kaveri, niin päästään Sykloneen Viikinkin marineilla vähän kokeilemaan, että jos kaveri ottaa liian aikaisen kolmannen Nexuksen, niin peli voi loppua jo siihen, mutta Hiro itse asiassa tekee tässä Immortalia jo tosi nopeasti, joten Hirolla on työkalut kyllä ottaa tämä hyvin vastaan. Ei ole ollut liian ahne. Ei se ole kyllä Hiron tyylikään ollut oikeastaan ikinä tässä matchupissa kiirehtiä kolmanteen Nexukseen. Yleensä Hiro pitempään pysyy kahdella tukikohdalla. Ja nyt tuli poikkeama tähän Arun aloitukseen. Ei lähdetkään heti viemään sitä Sykloneen sillä Medivacillä, vaan lähdettiin viemään ihan maata pitkin. Täältä tullaan. Glitch in the Matrix.
Cyclonita on jopa kaksi kappaletta, sillä on Mariatakin ihan hyvä määrä. Mutta toi Immortal tekee kyllä aika paljon. Joo, eti kun se pääsee vaan, sehän on pari osumaa Cyclone ja se tippuu, mutta hyvin tässä kyllä Maru näköjään pärjää tähän taisteluun. Nyt on hirveän tärkeintä, että toi Immortali ei kuole. Se käytettää vähän twistia tuolta... Ui. Mikä... Shield tornista ja... Batteri. Batterista nyt voidaan sitten... Immortalilla taas taistella. Toinen Immortalikin tuolta tulee, jos ottaa vielä yksi tuonne ylös vastaanottamaan. Piikinkin tippuu, kun sinne tulee... Phoenixi viereen. Nää marineilla sinne se otetaan... Ylonille ja sieltä meni sitten mediväkkiä. Ai. Tähän itse asiassa päätyy aika katastrofiseksi Marulle toi ratkaisu. Aatteli ensin, että jos se boostaa karkuun sillä mediväkillä, niin Maru saa ansaa ne stalkerit siinä oikealla puolella. Mutta se kuolikin äkäisen sen mediväkkiä ja sillä Hirosaitan puolustettu aika nätisti. Ja itse asiassa kun kahtoo armeija supleja, niin... Hirohan pystyisi tästä vaikka yrittämään vastapalloa jotain, että Maru ei saisi tuota kolmatta, jota Maru aika ahneesti rakentaa vielä suoraan niin kuin kohilleen tuolle kolmannelle. Joo, näyttää kyllä siltä, että Hiro tajusi, että hänellä on nyt sen verran armeija, että täällä kannattaisi tehdä jotain, että siitä saa arvoa irti. Niin katsotaan nyt, miten pysyykö tuo kolmas peissi pystyssä, kun Hiro tulee kolkuttelemaan. Ja rikoolihan on olemassa, että sieltä saadaan aina kaverit pelastettua. Kyllä. Hiro ei tiedä edes, että Maru oli näin ahneton kolmannen kanssa. Tuohan pääsee lentämään sieltä ja Maru sen lennättääkin heti saman tien. Marulla kävi hyvä tuuri, että se just valmistui. Joo, jos ei olisi ollut valmiina ja olisi joutunut perumaan, niin tämä olisi paljon huonompi tilanne Marulle sen jälkeen. Mutta nyt se meni niin kuin olisi pitänyt ollakin alun perin, eli tehdään tuonne basin sisälle ja sen jälkeen se lennetetään se tuohon paikallensa. Sin voitti toisaalla nyt 3-1 Spiritin, joten Spiritin turnaus loppuu siihen. Yllättäen, että kun pelit oli nopeampia, niin Sin voitti ne. Mut sitten jos mentiin ultra late gameen, niin sitten Spiritti voitti sen. Spiritti on Serrali vasta ainakin historiallisesti ennen treenannut paljon ja molemmat kun tykkää late gameista, niin yllättäen sitten Spirittikin siellä on vahvoilla late gameissa, jos on Serralikin vasta. Treenan. Nyt kun mainit, viimeksi eilen mietin, että vieläköhän se oli Reinalle Spiritin kanssa. Ei ole tullut vaihdettua. Niin, ei tullut puheeksi asiaa. Hiro ylipäänsä jäi kuulee... kanssa Serralle treenalle. Niin totta. En muuten osaa edes sanoa. Maru on mennyt ihan omia menojaan tuossa työntekijämäärässä. Eli heti kun Maru saa oman kolmanne, niin on rikas kaveri. Hirolla on vähän isompi armeija, joten nyt Hiro on vähän pakkokin. Ehkä saa tällä armeijalla jotain irti, ettei peli lipsu ihan käsistä. Taas tultiin ihan oikeaan aikaan, että just ennen kuin se kolmas päässä aloittaa se mainaukko, niin tullaan. Ja se saadaan tuhottua. Hetkonen! Oi, massiivinen virhe Marulta! Aivan massiivinen virhe. Nyt sillä työntekijämäärällä ei ole ihan hirveästi merkitystä hetkeen, kun Maru on vaan kahdella tukikohdalla kuitenkin ja Hiro on kolmella. Hiro kun miettii silti hyökkäämistä. Oi. Maru vähän ihmettelee tuossa mitä tehdä ja yrittää siirtää puolustustaan tuonne päätukikohtaan myös. Maru on kyllä ihaltavan kärsivällinen. Menetti tukikohan ei muuta kuin uutta vaan tulemaan ja ei mitään paniikkia. Toivoo varmaan, että Hiro hyökkäisi nyt tuohon naturalille, niin saisi vielä taistelu siinä otettu. Maru huulet on kyllä vähän nyt tuolla piukeempana tässä tilanteessa, että jotain jännitystä sielläkin saattaisi olla nähtävissä. Noin, Maru näkee, että meikäläinen ei saa sitä kolmasta ylös, joten mennään katsomaan, jos kaverin kolmasta saataisiin sitten tuhottua myös. Hiro tulee vähän tähän niin kuin väliin, ei välttämättä edes tiedä, että Maru on selästä tulossa päälle. Ja sieltä ollaan selästä tulossa päälle. Raveni laittaa 2 kolossusta 3 untemaille ja sieltä otetaan Immortalia ja... Tää voi olla potentiaalisesti aivan nöyrytys kyllä Hirolle tämä taistelu. No vielä on 2 kolossusta mystisesti elossa, mutta Maru on saanut tankitkin jo tonne omalle naturalille siekeen. Ja Riikolia joutuu varmaan Hiro käyttämään, jos ajatteli pelastaa tuota kolossusta, mutta ei pysty. Okei!
Parprismilla saa pelastettua. Parprism näyttää sieltä, että tänne se mahtuu. Phoenixit pääsee nostamaan kaikkea, kun täällä ei ole enää marineita, että niiden tarvitsisi olla peloissaan mistään. Eräjät on aika tasan huom. Ja kolmesta niin. Ei herralta vielä, että ei tää nyt ole ihan taputeltu. Ja armeija on Marulla kuitenkin tuolla omassa päässä karttaa, eli aikaa on vielä herrollakin saada puolustuskuntoon. Joo, siellä tekee Phoenixit hommia edelleen. Vähän oli kyllä tosi niin kuin sanoin, että oli vähän nolo ehkä tuo taistelu herolle, että hero meni vähän niin kuin pussiin siinä ja ei oikein taistellut niiden kolossusten vahvuuksien mukaisesti, joten se meni nyt miten meni, mutta ei ollut ihan pelin lopettava taistelu kuitenkaan vielä. No, vieläkin on Phoenixia. No Phoenixit on kyllä pitänyt heroa tässä hyvin pelissä mukana. Se oli rohkea ratkaisu mennä vaan sinne naturalille ja sitten ajattelin, että pelihän saattaa loppua tähän, kun Maru tulee selkään, mutta se meni yllättävän hyvin Hirolle se taistelu, vaikka kaksi kolossusta kolmesta oli käytännössä se ison taisteluajan poissa pelistä. Nyt olisi se Dark Shrine poika. Joo. Toisaalta Maru on nyt ehkä niin tiukas paketissa, että kaikki tuollaiset Dark Shrineet ja muut bombermerkit, ne pystyy tää puolustamaan vähän easimmin, että jos Maru olisi vähän levittäytyneempi useammalle peissille, niin se ne pääsis ehkä helpoin läpi. Että tässä vaiheessa hero hannattaa tuolla sitten neljättä beissiä itselle ja katsoa, että hei, yritetään saada tää arme. Yritetään päästä siihen 200-200 ees. Otetaan sitten. Joo, peli jatkuu. Maru on tietenkin isompi arme ja samat työntekijämäärät kuin on. Niin Terranille se on ihan kiva tilanne. Hirolla tosiaan on toi yksi ekstra tukikohta nyt ainakin jonkun aikaa. Ja tästä voi tullakin vielä ihan kunnon mähinä tähän loppuun. Marua varmaan nyt lähtee tulemaan 2-2 upit, voisin kuvitella. Ois vaan resurssia, mutta kun ei oo, tyhjästä on paha nyhvästä. Joo, sieltä se tulee ensimmäinen attack upgrade. Eiköhän se armorikin kohta sinne lävähdä. Paitsi jos unohtui. Nyt on jännät paikat, Maru keskittyy enemmän tähän puolustamiseen. Eikä ehkä huomannut, että ei sieltä lähtenytkään kuin toi pelkkä attack upgrade, jos yrittää laittaa yhtä aikaa, eikä sattumaisi ollutkaan just kaasua molempiin. Kieltämättä tässä on ollut kyllä Hirose, joka on niin kuin ollut se pelintekijä. Ja Maru on tyytynyt enemmän ja vähemmän kuitenkin vaan niin kuin olemaan massaamaan vaan isompaa armeijaa omalla puolella. Aivan hävyyttävän kova EMP tähän vaiheeseen, mutta Hiro ei anna huijata ihtiä, on vaan että päälle. Ja tässä näkee kyllä ton Protossin armeijan, ton kolossuspelaamisen edun, että sä pystyt pitämään armeijan tolleen aika pienessä kasassa ja niitä saa vähän helpommin kontrolloida, kun Maru joutuu aikoille levittämään ja pitää noita vikinkejä tuolla noiden kävelyesteiden yllä, eli kivien ja muiden tuollaisten ledkien päällä, että joutuu vähän veipisittaamaan enemmän. Mutta toisaalta Protossilla sitten tuo armeija ei kestäkään niin paljon osumaa, kun ei ole medivekkiä. Se on ihan totta, se on ihan totta. Toi on kyllä pelottavan näköinen Marine ja Marauder pallo. On aika kaikki ihan täydessä heltissä vielä. Tieten Marulla on vaan 1-1 upit ja Hirolla plus 2-1 upit. Ja sinne mennään päälle. Phoenixien tehtävä olisi siinä vähän räkätä noita miinojakin omaa. Ja ei, tää on ihan katastrofi Hirolle tämä taistelu. Vielä ramppia ylöspäin koittaa hyökätä. Tullaan kyllä Hiro miettii varmaan, että miten tästä pääsisi niinku kunniakkaasti perääntymään. Jos. Hiro ei näytä perääntyvä. Koko ajan vaan yritetään kerjätä verta nenästä. Ei pitäisi olla niinku paineita. On kuitenkin yksi peissi edellä, että ei pitäisi olla niinku älytöntä painetta muuta kuin vaan yrittää saada kaikki hyöty irti tästä armeijasta, mikä hän nyt on. Kato, kun sieltä tulee SCV-tkin tuhoutumaan ja nyt siellä on se disruptor, mutta ei saanut ihan älytöntä iskua kuitenkaan. Hienosti speedattu Marulta. Tietenkin tippuu seuraava kolossus ja ihan mahoton tämä Maru armeija ylipäätänsä sinne, kun olet instruktori. Sieltä koittaa kolossus tulla takaisin, kun Vikingi tappaa sen saman tien, suhteellisen pieni Nova-osuma. Ja Marulla näyttää komppaniaa riittävän, tosin Cialotit tulee ja vähän se joutuu Maru hakemaan ehkä parempaa positiota, mutta ei tää Hirolle kyllä hyvältä näytä ja nyt on vaarassa ehkä menettää kaiken, paitsi Cialotit tekee duunia. Joo, Zelotit kyllä nyt seivas aika hyvin ja toi Disruptor oli kyllä hyvä veto, koska sitten nyt ne, tietenkään noi viikingit ei osu siihen ja nyt kun niitä aikaisemmin on nähty, niin se oli vähän se melkein yllätti Marun siinä. Ajattelin, jos se olisi saanut sen yhden pallon osumaan sille keskellä sitä armeijaa.
Kyllä, kyllä. Mä veikkaan, että tää oli vähän Heron gameplan siinä, että sä halus, että pidetään, että näytetään se vasta viime hetkellä se disruptori. Harstimi näyttää siltä, että tiputtaa Reynorin turnauksessa. Joo, hyvä Harstimille kyllä. On se mukava, että saada. Harstimikin pärjää joskus. Year of Harstem. Hän on kuitenkin Home Story Cup-mestari myös menne vuosilta. Siitä taitaa olla muutama vuosi aikaa. Se oli se oikea Year of Harstem, taisi olla silloin. Joo, joo. Ja Harstemi on säilyttänyt semmosen tietyn tason aika hyvin. Ihan sama mitä on keskittynyt YouTubeen tai muuhun, mutta niin kuin semmosia on, niin kuin, että onko oottanut, että Harstemi voittaisi isompaa turnausta, niin ei ole varmaan ties miten moneen vuoteen niin semmonen ollut niin kuin odotuksissa. Ja tässäkin, joo, ja tässäkin nyt vielä vähän aikaista puhua, että vaikka Harstemi tässä nyt Reynorin pudottaakin, niin vielä on aika pitkä matka, että edes semifinaali asti pääsisi. Voittaa turnauksen! Se on heti suoraan, että voittaa turnauksen. Onko se niinku kun Reynorin voittaa, niin se on sitten voitto. Kyllä, kyllä. Mun eläsi se on silleen, että kun Serralin voittaa, niin se pelaaja voittaa koko turnauksen. Jaa joo, ei. Tässä on muuten Hiro itse asiassa propettanut itsensä ihan hyvän tilanteeseen. 20 työntekijää enemmän kuin Marulla. Armeija on tietenkin pienempi. Tämä Maru kun on tällain joloilemassa vielä meniväkillä, niin voi asioita tapahtua sitten jossain muualla. Oi. Tässä ei ihan hirveän paljon niin kuin täyttä suplia ole käytettykään, että tää on ollut vähän tämmönen scrappy game, Serralin sanoen. Ei oo Hero malttanut myöskään härässi oikeastaan. Mun mielestä tässäkin on vähän tällaista niin kuin, nyt putkinäköä, että ollaan vaan tässä ja yritetään saada tässä nyt aikaiseksi joku taistelu. Kyllä. Vaikka tuolla olisi Warprismalla vaikka kuinka paljon tekemistä esimerkiksi tuota oikealta tuonne mainille. Kukaan ei ole pakottanut sitä, mutta Hiro omassa mielessään pakottanut, että tää peli ratkaistaan tässä positiossa. Itse asiassa Maru on nyt aika isossa ongelmissa. Yhtäkkiä tää Hiro-armeija näyttää aika kovikselta. 3-2 upit tietenkin on Marulla 2-2 upit, mutta siinä ei ole mitään erikoista näissä upitilanteissa. Maru menettää paljon SCV:tä. Ja sitten ruvetaan kahtelemaan, miten stalkerit kestää, kun Marauderit tekee hommia ja Disruptori siellä antaa hyviä pusuja, mutta nyt sitten Maru painaa päälle. Kolossukset kuolee, Hiro joutuu vetäytymään. Marulle jää käteen 28 SCV:tä, kun Hirolla on 73. Nyt jos Hiro vaan selviäisi ja saisi treidattua edes sinne päin, niin siinä olisi voiton avaimet Hirolle. Joo, kyllä tämä nyt mun mielestä kääntyi Hirolle ihan täysin. Tässä enää Marulla pitäisi olla sauma kivuta takaisin, koska koko ajan kun aikaa kuluu, niin Hero saa parempaa armeijaa. Noi stalkerit voi blinkillä mikrot täällä ja pikkusen saada niin syödä tuota armeijaa pois. Plus, että tuolla on edelleen toi geitti tuolla oikeassa vasemmassa yläkulmassa, mistä odotan koko ajan, että koska sinne varpataan niitä selotteja ja tuhottaisi toi base, mikä tuolla Marulla nyt pitää siinä, tässä pelissä. Onkohan siinä vaan gateway? Mä mietin kans, kun ei näkynyt mitään, että onko siinä pylonia tavallaan vieressä. Niin, se voi olla, että pylon on tuhottu. Jep, että jos Maru tuhos vaan sen pyloniin, niin siksi se on vaan jäänyt sinne jäänteeksi menneestä elämästä. Nyt rupeaa näkymään toi työntekijäerotus ja Hiro menee ohite armeija suplissa. Marulla tietenkin edelleen aika iso, yksi iso armeija on. Jos Maru saa erinomaisen taistelun, niin Hirolla on vielä mahdollisuus hävitä tämä peli, mutta tässä vaiheessa alkaisi tuntua, että se olisi vähän semmoinen Game of Thrones. Ja nyt jos koskaan, Kirsti. Voisin pääni kallistaa siihen sohvalle 5 minuutiksi. Mä oon ylpeä, että sä tiedät, mistä tuo on. Mä opasin jo miettimään, että porukka vaan ihmettelee, miksi mä jotain Kirstille puhun täällä. Eihän se nyt ole Asrakin oikea nimi. Niin. Vartti tunniksi oli tosiaan oikein. Ai. Muisti sen. Vartti tunniksi vain. Nyt lähtee ja Maru ei lähes yrittämään. Ja Hiro, joka johti sarjaa jo 2-0. Kuitenkin, vaikka oli pöydät kääntynyt, niin pääsee viidennessä pelissä viimeinkin naulaamaan sarjaa itsellensä ja tiputtaa Marun pois turnauksesta. Ja no okei, Reynor Harstemiin voi olla vielä vähän liian aikaista sanoa, koska Reynori on sillä tekemässä ihmetemppuja, mutta Harstemi edelleen on voittamassa sitä peliä. Aikamoinen knockout bracketin ensimmäinen kierros, jos siellä tippuu tämän tason janttereita pois. Joo, yllättävää kyllä, jos Maru ja Reynor putoisi molemmat tässä. Marullahan nyt tietenkin, niin kuin puhuttiin tuossa, että siellä on vähän vaihtelevaa tuo ulkomaan menestys ollut, että ei missään nimessä
ole mitenkään mahdotonta, että mä runeissa tässä vaiheessa putoaa aina, mutta putoilee, mutta sitten taas jos mä ruun ja Reynor putoaa molemmat, niin se on kyllä jo huomion arvosta. Edellisen vuoden finaalisti, eli Bunny tippui myös tällä kierroksella. Aivan brutaalia kyllä tää knockout-raketin pelaaminen on. Ja nyt jos Harstemi vielä jotenkin onnistuu häviämään ton pelin, niin se on kyllä brutaalia sekin. Mutta tämä oli brutaalia. Tietää, olisi ollut brutaalia, kumpi vuonna tämä sarja olisi hävinnyt. Että tässä kun kaksi mestaruusmiestä kohtaa toisessa näinkin aikaisessa vaiheessa turnausta. Thank you so much, guys. Hero, I want to ask you, after that incredible game 5, after that wonderful series against Maru, how you feeling? 아, 네, 먼저 되게 치열한 접전 끝에 승리하셨는데 일단 이긴 소감부터 얘기해 주세요. 아, 네, 일단은 성주를 이기면은 우승도 바라볼 수 있을 거라고 생각했는데 저번에 아틀란타에서도 성주 이기고 우승했던 만큼 이번에도 우승할 수 있도록 열심히 해보도록 하겠습니다. Yeah, let's keep it short. Yeah, he says that he thought that if he could beat Maru, then the championship would be in reach. Just like at last DreamHack Atlanta, when he beat Maru, he went on to win the championship. So this time he'll try to win the championship as well. Well, Hiro, I understand you're physically maybe not feeling so well, so we'll keep this short, but just wanted to give you a chance to reflect on how you're feeling physically and how you're feeling after your open bracket run yesterday. 아, 네. 어제 그 몸 상태가 안 좋아서 되게 오픈 브래켓에서 고생했다고 들었는데 오늘은 좀 컨디션 어떤가요? 사실 그 매니저분께서 감기약 구해주셔가지고 오늘은 약 먹고 해서 조금 나았고요. 일단은 내일 다음에 있을 경기까지 컨디션 관리 최대한 잘 하는 게 중요할 것 같습니다. Yeah, he says that his team manager got him some medication, so he's feeling a little bit better now. But yeah, he'll try to keep in his best shape until his next match. All right, well, maybe you all can lend Hiro some energy as he heads on further into the tournament, feeling great. We're gonna give it back to the desk, take another look at that incredible series. Ai. Näin siinä kävi. Vielä kipiänä Hiro on ja kipeänä voittaa sitten maailman ehkä parhaimman terrani. Oli kyllä verinen sarja. Mutta täytyy kyllä samalla sanoa, että ei Maru tuonut ihan niin kuin parasta Marua tähän turnaukseen. Ei huonosti pelannut, mutta ei myöskään parhaalla tasolla. Niin, ei tullut sellaista fiilistä kyllä mullakaan, että se olisi niin kuin, vähän ne aloitukset niin kuin ehkä oli se. Että aloituksissa oli se, varsinkin se, että aina sykloni. Me ei nähty nyt, mikä se ideaalisi sykloni dropissa, mutta en tiedä, siis näin voi käydä ja Hero pelasi paremmin, tietenkin jos oli, että kuinka kipeä nyt on, että pystyykö tänään suoriutumaan, että nyt on kuitenkin pitkä matka vielä, monta niin. Matsia edes, onko se? Hiron pitäisi pelata tänään 3-4 niin sarjaa, jos voittaa kaikki. Neljä best fitosta. Niin, tää oli vasta ensimmäinen. Niin. Ja ei. Pitkä päivä. Enemmän siellä tossa, jos ne kaikki pelit olisi putkessa, niin se voisi mennä ihan vielä. Mutta kun ne on niin hajautettu, niin se syö tuolla tapahtumassa oleminen jo syö niin kuin energiaa aika paljon. Kyllä. Joo, ei hyvältä ei näytä. Hyvältä ei näytä sen puoleen, vaikka niin kuin skillien puolesta voisi pärjätäkin vaikka minne. Me vielä ei ihan tiedä seuraavaa sarjaa. Se varmaan kohta arpoo tietenkin ESL itsellensä. Nyt varmistui, että Harstemi voitti oman pelinsä. Ja sehän tarkoittaa, että me nyt tietää sitten, ketkä on päässyt jatkoon seuraavalle kierrokselle. Siellä on... Anna mennä. Creator Kumiho, Lambo Shin, Heromarinen Hero, siinä hieno Hero vastakkain, ja sitten viimeisenä Harstem Oliveira. Ja yllättävää on siis tossa mun mielestä toi alakaavio, Harstem Oliveira Astrea. Ja heistä yksi menee nyt playoffeihin varmasti, näistä kolmesta pelaajasta. Joo. Kun miettii noita muita nimiä tuolla, niin siellä on aina yksi semmonen, joka on niinku ylitse muiden tuolla. Jos miettii Creator Kumiho Bian, niin okei, Jan tai Kumiho kumpiko vaan, tuntuu siellä yläkaaviossa niinku olevan, että niinku se kuuluu tai se kuuluu sinne playoffeihin. Sitten siellä on Classic Lambo Shin, niin oikein Classic, kyllä se kuuluu sinne, se on klassikko. Kyllä. Solar, joka GSL-mestari, siis Solar, niin viime GSL Solar, Heromarin Hero, niin kyllähän Solar tai Hero, kumpikin sinne kuuluu. Mutta sitten tuolla Astrea ja Harstem Oliveira, niin ehkä me ollaan tähän sille, että pakko meidän sanoa, että on Oliveira, kun pitää mennä sinne vaan sen takia, että hän on hallitsemaan maailmanmestari. Pitää edes vähän manttelia
pystyssä siellä, että tuntuu, että hän on joutunut nyt niinku jättäytyy pois tänä vuonna kisoista paljon, ei ole päässyt niinku näyttämään parastaan ja on vähän niinku nyt pudonnut sitten tästä huippupeleistä heti se voitto sen jälkeen. Kyllä tuntuu, että Oliveiralle niin kyllä tarjotaan vähän lautasella. Jos tästä ei pääse jatkoon, niin ei sitten niin kuin, tämän helpommaksi ei tällä tasolla kyllä tuu. Ensin Elaseri, sitten Harstemi, joka yllätti, siis tietenkin Reinori. Ja Astrea voisi tulla sen jälkeen, niin vertaa vaikka tähän, no oikeastaan mihin vaan muuhun brakettiin, niin nyt pitäisi olla urku auki Oliveiralla kyllä. Hyvä munkki käynyt sattumusten kautta kaverilla. Kyllä. Jes, mennään tässä vaiheessa, pistetään breikki päälle ja katsellaan sitten, että mitä katsellaan. Mitä matsia katsellaan sitten tauon jälkeen. Ei ole viivettä. Me vähän tuossa feedissä hidasteltiin, että me saatiin toisemme synkkiin, mutta muutoin niin kuin haspe. No viive. On siinä oikeasti muutama sekunti. Ja meillä on muutama sekunti. Kyllä. On niin kuin viive ja viive. Kyllä. Niin sanottu live. Pusi, pusi, ali, hali, ja palataan kohta astialle seuraavaan.